Boogity boogity boogity. Oikein hyvää iltaa arvoisat katsojat. Tervetuloa seuraamaan Trailit.netin kauden 2013 toista korvettikilpailua kaukaa toista puolta maapalloa legendaariselta mid-ohjon radalta. Aikajat on käynnissä, mutta ennen kuin lähdetään tutkimaan sen tuloksia sen enempää, niin annetaan puheenvuoro asiantuntijakommentaattorillemme Jani Järmeli-Sinkkoselle, joka kertoo, mitä tässä viimeisen kahden viikon aikana on käynyt ton pilalle menneen Bahrainin osakilpailun jälkeen. Joo, oikein hyvää iltaa minunkin puolesta, hyvät katsojat, ja tosiaan kaksi viikkoa sitten oltiin tuolla Bahrainissa ja siitä osakilpailusta ei jaeta pisteitä, koska kisateknisistä syistä osa kuljettajista ei pystynyt ajamaan tuota kisaa loppuun. Ja tosiaan Bahrainille ei ajeta sitten korvaavaa kisaa tällä kaudella. Eli tämä tänään käynnissä oleva Mid Ohio on sitten käytännössä tämän kauden ensimmäinen osakilpailu. Ja ollaan sen verran rukattu sääntöjä, eli kuoli on aikaistettu 5 minuuttia. Ja sitten tämän aikajosession ja kilpailun väliin on laitettu 5 minuutin warm up. Ja tästä tän illan kisasta sen verran, että kilpailun pituushan on 39 kierrosta. Ja tämä Mid-Ohion ratahan on otettu käyttöön vuonna 1962, ja se on 3,6 kilometriä pitkä rata. Ja tätä on ajettu Trellet.netin eri sarjoissa tuollaiset 9 kertaa. Kautta aikojen. Ja sitten vielä sen verran tuosta viime viikon kilpailusta, että siellä ei nyt sitten jaettu mitään rangaistuksia viime viikon kilpailun perusteella, koska kilpailu ei ollut virallinen. Siellä jotain pientä sählinkiä oli, mutta tosiaan niistä ei sitten tule mitään sanktiota tähän kisaan. Ja tän illan kisasta on ilmoittautunut olevansa pois, niin ainakin Tero Turtiainen, Mikko Mustonen ja Teemu Päivinen. Näin, siinä kai ne tärkeimmät sitten olikin. Sen voisin vielä mainita, että voittoja eniten tällä radalla on Kalle Parviaisella 3 kappaletta ja sitten tänään mukana olevalla Mikko Elfillä 2 kappaletta. Kallella on tullut 1 voitto tuolta pitkältä versiolta, sitten loput 2 No Chicane -versiolta, jota tänäänkin ajetaan. Ruvetaan pikkuhiljaa katsoa, että minkälaisia kierrosaikoja siellä on tullut tauluun. Mikko Elfi nopeimpana yllättyneitä olivat. Tällä hetkellä kierrosaika 1.19.080 on sitten ainoastaan 0,02 sekuntia nopeampi kuin Jarno Lehikoisen tämänhetkinen aika. Hannu Etupalta, joka ilmoitti kovaan äänen, että ei ole paljon treenaillut, on nyt sitten yllättäen siellä 3.1.19.675, eli kärjestä vajaa 60. Katsotaan, onkohan siellä ketään sellaista, jolla olisi nopeita kierrosta kohta tulossa. Voidaan vähän seurata. Ainakin Etupaltta siellä on radalla, samoin myöskin Elfi. Aika jo jäljellä siis vielä noin 11 minuuttia, joten varmasti tullaan parannuksia näkemään. Juu, tosiaan naurattaa taas toi Hannu, että Hannu huumorimiehenä ilmoitti taas tuossa tuon harjoittelujakson aikana, että ei kulje, ja mies oli tuolla jossain sijoilla 18, ja nyt taas on käynyt tää. Mun pitäis varmaan ruveta vetää tulosvetoa tuosta Hannun aikajosijoituksesta, koska mä sanoin tuossa ennen kuin tää aikajosessio alkoi, että se Hannu taas sanoi, että en ole treenannut, kun ne, ja ei kulje, ja sitten se on hups 3. aikajossa, ja siellähän mies on 3. tällä hetkellä.
eipä se ole enää, nimittäin Sami Angle hyppäsi siihen sitten kolmanneksi ajalla 1.19.6. Hannu siinä eroa. Meni mun tulosvedot. Niin, sinne meni. Hannukin kerkee kyllä vielä parantamaan. Tosiaan 10 kierrostahan jokaisella kuljettajalla on käytössä, joka nyt sitten tarkoittaa todennäköisesti 2 tai 3 visiittiä radalla vähän riippuen siitä, että minkälaisia stinttejä tuolla ajelee. Joko 1 nopea putkeen tai sitten 2 nopeata putkeen. Tai miksei tietysti useammankin, jos renkaat vaan kestää, mutta epäilen, että 2 nopeata on se maksimi, mitä kannattaa vetää. Jos nyt ihan hattuvakiolla tuosta otetaan vaikka etupaltta kiikariin, katsotaan vähän millaisella vauhilla etupaltta tuolla ajelee, kun mä saan sen vielä kelattua. Siitä on itse asiassa etupaltta lähdössä just nopeille kierrokselle, toivon mukaan ainakin näin. Edellinen kierros ei ollut mikään parannus, vaan selvästi jonkunnäköinen lämppäri. Ykkösmutka meni etupaltalta aika nätisti. Haki siitä oikeaoppisesti ulos tulossa kanttarin päältä vauhtia. Ensimmäinen mittauspiste tulee sitten tämän suoran päässä. Tai tämmöinen puolisuora ensimmäinen katkos tähän suoraan tulee nyt, mutta jarrutuksessa on sitten se splitti. Katsotaan minkälaisen ajan etupaltta paukuttaa. Ei mitään silmin nähtäviä virheitä ainakaan vielä näkynyt. Ja 0.01 on sitten omaan parhaaseen eroa. Eli saattaa olla tulossa parannusta, jos ei sitten tuolla kierroksen loppuosuudella virheitä tee. Siinä vähän käytiin sisäkanttarilla turhan paljon, vähän pomputti, mutta ehkä etupaltaton pystyy vielä handlaamaan. Eroa kärkeen ensimmäisen splitin jälkeen jo 20, joten siihen ei ainakaan. Sitten on muuten kokko siellä etupaltan edessä. Aiheuttaako se ongelmia? Kyllä aiheuttaa, ja etupaltta osuu siihen kokkoon nyt sitten nopealla kierroksella. Splitti oli tuostakin osumasta huolimatta vain 10 omaa hitaampi, joten siinä olisi voinut todella hyvä kierrosaika olla etupaltalle tulossa. Mikäs on etupaltan käytettyjen kierrosten määrä? Vieläkö sinne viittii lähteä? Kyllä, Hannulla on vielä. Joo, on varaa vielä käydä ajan pari nopeita. Kyllä. Hyvää vauhtia etupalta kyllä piti tossa, että jos tosiaan vaan 10 tuli takkiin tuon osumankin jälkeen, niin varmasti olit kohentanut asemiaan. Otetaan nyt sitten vaikka Joni Ahvenainen, no niin. Saa taas Ahvenaisenkin kelattua tähän näkövinkkeleihin, kyllä kestää kauan mulla. Joni oli ainakin tuossa ensimmäisellä mittauspisteellä oli 20 omaa parasta jäljessä. Okei. Ja tosiaan mies hyppäskin varikolle ja lähti uudemman kerran. Näin teki, väisteli siinä muita, jotka oli sitten nopealla kierroksella tälleen taktisesti. Eli Ahvenaista ei kannata nyt seurata. Ketähän siellä voisi olla? Katsotaanpa Sebastian Lindqvistia. Ja siellä äsken näkyi kuvissa, niin siellä varikolla näköjään auto pompottelee toisiansa vasten, että kaikenlaista pientä kivaa on ilmassa. Joo, se on ihan normaalia. Täällä on noin varikkopilttuut aika vähissä, mutta nyt kun tätä Linkun kierrosta vähän katsellaan, niin ekalla hetkinen. Edellinen kierros on ollut 60 nopeampi kuin oma paras. Katsotaan, miten tämä toinen sitten nyt tulee mittauspisteeseen. Ja 1.5 heti ekalla splitillä parannusta tulossa. Sitten lähtee pikkasen latikaiseen toi auto, mutta näyttää kuitenkin pysyvän vielä hallinnassa. Lindqvist siis tällä hetkellä siellä 7. Hyvin toi taittu, ei mitään silmin nähtyjä virheitä ainakaan. Siitä sitten toinen splitti, enää 0.03 itseään edellä. Nyt jos noin viimeiset mutkat vielä menee hyvin, niin sittenhän siitä parannusta tulee, mutta sijoituksiin ei taida olla tällä hetkellä vaikutusta. Enää joku sitten tämä ja 1 mutka tämän jälkeen. Näyttää menevän pikkasen huonosti. Joo, ei taida tulla parannuksia Lindqvistille tässä. Tullaan linjan yli. Joo, yli 30 tuli omaa parasta takkiin, joten ei parannuksia. Lindqvistillä tuli samantien myöskin kierrokset täyteen, joten tuo 8 sija, joka tällä hetkellä on, niin se on sitten paras, mitä Linkku tulee tänään näkemään. Ainakaan aikajossa. Etupaltta on taas radalla. Ja näyttäisi siltä, että ei kyllä tule parantaa tuota parasta aikaansa. On siinä semmoisen parikymppää jäljessä tällä hetkellä.
Nyt lähti etupalta uudelle nopealle sitten. Ensimmäinen mutka meni taas ihan nätisti. Siellä on kyllä nyt aika pahasti etupaltallakin noita kierroksella ohitettavia tai hitaampia ohitettavana. Mikko Rissanen siinä nyt ensimmäisenä kiikarissa. Ensimmäiset kaksi mutkaa on mennyt etupaltalla hyvin. Tässä tulee sitten ensimmäinen mittauspiste, mikä on tilanne. 0,06 omaa aikaa parempi, kärkeen 0,16. Eli nyt on menossa paremmin kuin jopa tuo äskeinen, mikä meni sitten pikkasen plörinäksi. Kuvaa vauhtia kyllä etupalttaa ottaa tuota Mikko Rissasta kiinni. Toivottavasti Mikko Rissanen ei ole nopea. Ja sitten tulee etupaltalta virhe. Me ollaan nyt nähty kyllä etupaltalta tässä tokan splitin tietämillä kaksi onnettomuutta jo. Ei taida etupaltan. No niin, siihen muuten loppu etupaltan kierroksetkin. Elikkä juu, tosiaan Rissanen ei ollut nopealla kierroksella, että varmaan Mikko olisi antanutkin tilaa helposti. No niin. Ja tosiaan etupaltalla nyt sitten sija 4 tällä hetkellä on paras, mitä tulee näkymään. Vieläköhän siellä olisi parannuksia tulossa Ahvenainen radalla. Ja taas mennään varikon kautta. Mielenkiintoinen taktiikka. Sami Angle on siellä nyt nopealla kierroksella myös, ja mutta jäi tuossa keskisektorilla tuosta omasta parhaastansa tuommoisen 40, ettei kyllä tule parantaa tällä kierroksella tuota aikaansa. Joo, paalumies Mikko Elf on tällä hetkellä lämmittelykierroksella. Kohta lähtee nopea kierros, kun tästä vaan viimeinen ja tokavika mutka ajetaan läpi, mutta kuten sanottua, niin ykköspaikalla on, ei tarvitse kauheasti tosta enää parantaa, että siellä muuten varikolla lennetään todella netisti sitten taivaita kohti, mutta katsellaan nyt vaikka Elfin kierrosta, se on kuitenkin Elfikin aika hyvä rattimies, nyt voidaan ottaa vaikka vähän silmästä tähän rataan, jos ei muuta. Toisin kuin Bahrainissa, niin täällä mid-ohiossa on jopa mutkilla sitten vähän nimiä. Ensimmäinen mutka, jota nyt ajetaan, on nimeltään Keyhole, ja siihen muuten Elfi sitten parkkeeraa, eli siihen meni se rataesittely. Niko Leinonen sijalla 9 on myöskin nopealla kierroksella, mutta on... Niin, tulee nyt ensimmäiseen mittauspisteeseen. Katsotaan ennen kuin sanotaan yhtään mitä, että minkälaista aikaa sieltä pukkaa. No, 70 omaan parhaaseen, ei ole parannuksia tulossa Leinosella. Vielä on lupa odottaa parannuksia Teemu Toikalta, joka lähti just nopeille kierrokselle, tulee tuohon ensimmäiseen mutkaan, joka oli siis nimeltään Keyhole. Kokeillaan nyt, saataisiin nyt vaikka Toikan avulla sitten tämä rataesittely edes tehtyä. Ensimmäinen mittauspiste tulee siis tuolla jarrutuksessa. Ei ole mutkan nimi, mutta kuitenkin China Beach on tässä vasemmalla tuommoinen hiekka-alue. Leinonen on monessa muuten oman aikansa alle, 0,02 tuli miinusta. Anteeksi, Leinonen, kun tietysti Toikka, mitä mä hypisen. Toikalla näyttää menevän ihan hyvin tää siellä 13 tällä hetkellä. Sitten etupaltta lähti radalta pois, mitähän tämä tarkoittaa? Toikan kakkosplitti on sitten jo 20 omaa parasta nopeampi.
Eli jos Toikka nyt hoitaa tämän sitten loppuun asti hyvin, niin saattaa olla parannuksia luvassa. Thunder Valleysta ajettiin juuri läpi ja tuolla aikaisemmin meni SS. Sitten on viimeinen mutka karuselli, käännetään siihen pääsuoralle ja sitten hinnan yli kun mennään, niin Mikan Toikan noteraus kymmenenneksi nousee, eli 1.20.184. Ihan hyvä parannus viimeisellä yrityksellä. Sitten rupeakin kuolissa olemaan aika mennyttä. Voidaan pikkuhiljaa ottaa tuloksia talteen ja luetella niitä sitten tuossa warm-upin aikana. Joo, ei ole parannuksia enää tulossa, eli lähdetään katsoa, minkälaisin tuloksin aika jo ajettiin. Mikko Elf Paalulla ajalla 1.19.080, kakkosruudussa Jarno Lehikoinen ajalla 1.19.103. Sitten tokassa rivissä Sami Angle Harry Asiala, kolmas rivi Joni Ahvenainen, Aleksi Voutilainen, seitsemännellä sijalla Sebastian Lindqvist, kahdeksantena Niko Leinonen, yhdeksäntenä Teemu Tihekkari, kymmenes Teemu Toikka, kymmenentenä Eero Forsblomi, 12. Tommi Luoma, 13. Jesper Räisenen, 14. Ville Korhonen, 15. Janne Oksanen, 16. Antti Kuusimäki, 17. Mikko Rissanen, ja nyt sitten ilmeisesti meillä sessio vaihtuu. Menetinkö ajat? Kyllä menetin. Otetaan tuosta backupit, eli siellä 18. Rauno Kokko, 19. Timo Pohjosaho, 20. Arttu Ahtiainen, 21. Kainurmi, 22. Matti Kuusela, Timo Harju siellä 23, 3,7 sekkaa jäljessä toisiksi viimeisenä. Sitten viimeisellä sijalla Petteri Kantokari ei näköjään osallistunut aikajoon ollenkaan, eli lähtee viho viimeiseltä paikalta ilman aikakierrosta. Onkohan se etupalttoa tulossa takaisin? Hannu tuli takaisin serverille ja näyttää siltä, että Hannu taisi menettää kuule tuon gridin paikkansa, joten voi olla, että Hannu lähtee kuule sitten tuolta varikolta. Tämäpä mielenkiintoista. Tosiaan tämä on sitten 5 minuutin warm-up-sessio, jota on jäljellä 4 minuuttia 19 sekuntia. Ja kilpailusta tosiaan sen verran, että ennakoissa on, että varmaankin kaikki kuljettajat tulee käymään kerran varikolla ton kilpailun aikana. Nuo renkaat ei tule kestään ainakaan ihan koko kisaa loppuun niin, että niillä pystyisi ajaa edes kohtuullista vauhtia, että sitten kun se renkaan pito rupeaa murtuu, niin se rengas murtuu aika kovalla kynnyksellä, että sitten kierrosajat putoo tosi paljon. Joo, täällähän on paljon tommosia nopeita ajettavia mutkia, että ei paljon suoralla viihdytä, joka sitten sivuttaiskulutusta aiheuttaa renkaalle. Mitään kovin jarrutuksia ei ole kyllä, että sinänsä taas ei ainakaan lukotuksia pitäisi olla kauheasti. Ainoastaan toi, voisi nyt sanoa, että eka ja toka mutka on sellaisia, missä voi vähän lukottaa, mutta niihinkin tullaan suhteellisen kovaa vauhtia. Että mene ja tiedä. Ohituspaikkoja ei taida olla sitten myöskään, kun anteeksi sanoin muuten äsken eka ja toka, tarkoitin tietysti toinen ja neljäs on ne ohituspaikat, Keyhole ja China Beach. Joo, bensatankin koko on ainakin semmoinen, että jos nyt haluaa sen tehdä, niin pystyy kyllä samoilla bensoilla vetämään lähdöstä maaliin. Mutta renkaiden kesto tosiaan on se, joka varmasti tulee suurimman osan varikolle tuomaan. Mitähän noita oli ensimmäisessä kilpailussa 5 kappaletta, taisi olla autoja, jotka ei pitannut sen varikkovalobugin jälkeen sitten. Että veikkaan, että tänään kyllä edes nuo 5 eivät aja kokonaan läpi. Joo, ja tosiaan uskon, että varmaankin melkein kaikki kuskit ottaa myös bensaa renkaiden ohella tuolta varikolta, että viime kisassa tosiaan muutama pystyi ajaan loppuun asti yhdellä tankilla, mutta saas nähdä mitä tänään, että luulisin, että nyt kun kaikki joka tapauksessa tulee hakemaan niitä renkaita, niin sitten tankkaa samalla.
nyt kun tässä odotellaan, että warm-upi saadaan ajettua, tuossa on vielä 50 sekkaa suunnilleen aikaa jäljellä, niin mitä sä asiantuntijakommentaattorin virassa oot mieltä, minkälainen kilpailu tullaan näkemään kuitenkin? Aika samat tyypit näyttää hurraavan kuin viime kilpailussakin. Niin, kyllä mä ton aikajon perusteella odottaisin, että Elfi Mikko tätä kisaa mahdollisesti ilman, jos nyt ei tule mitään hirveätä kolarihärdeliä ja muuta ongelmaa, niin luulisin, että Mikko tulee hallitteen tätä kisaa. Ja sitten tosiaan Etupaltta ja ketähän siinä nyt on, Ahvenainen, Lindqvist, kumppanit, niin tulee sitten ottaa nämä sijat 2-8 väliltä suunnilleen haltuun siitä, että tosi Hannu, kun lähtee porukan hänniltä, että Hannulle menee varmaan muutama kierros sieltä noustaessa, mutta mä luulisin, että kun tuossa on selvästikin hitaampia kuskeja sinne häntä päässä, varmaan semmoinen 5-10 kuskia, niin Hannu nousee todennäköisesti ensimmäisen 3-4 kierroksen aikana varmaan sinne 10 sakkiin jo. Niin, ja tämähän on aika haastava rata sinänsä varsinkin kilvanajon suhteen, että kun niitä ohituspaikkoja ei ole ja sitten mennään tuommoisiin vaikeisiin, nopeisiin ajettaviin mutkiin rintarinnan, niin siellä tulee varmasti jonkunnäköistä pientä kylkimyyryä olemaan useammassakin paikkaa, varsinkin nyt ensimmäisellä kierroksella, joka toimii sitten aina vaan Etupaltan eduksi. Näin me uskomme. Kyllä, ja tosiaan kun on noita nopeita kurveja ja sitten siellä jos auto vähän lähtee vikuroimaan tai käyttäytyy vähän omituisesti, niin nopea korjausliike, niin tuommoisessa kovassa vauhdissa niin se auto tekee nopean korjausliikkeen ja sitten se lähtee lapasesta, että katsotaan, toivottavasti nyt porukalla pysyy auto kuitenkin hanskassa. Että. Joo, sieltä tuli race-kontrollista meille vähän tietoa, että Hannu on resetoitunut varmupin takia viimeiselle sijalle, mutta saattaa kuitenkin saada kilpailussa sitten oman gridipaikkansa. Siltähän se näyttää, että Hannu ainakin, nyt... joo, monitori näyttää, että Hannu on neljäntenä. Joo, eli ei tarvitse lähteä sieltä vihoviimeisestä paikasta ja siinä sitten tuo vaikuttaa kaikkiin loppuihin kuljettajien, jotka luulivat päässeensä yhden sijan ylemmäs, niin näin ei käynyt. Kohta lähdetään sitten ajamaan lämmittelykierrosta lävitse. Siellä on muutama auto tulematta tuohon lähtöruudukkoon, mutta eiköhän me kohta saada kaikki omille paikoille ja sitten lämmitellään. Sieltä lähdetään Elfin johdolla viemään koko porukkaa lävitse. Onko sulla, Jermu, mitään omia kokemuksia mid-ohiosta? Tämähän ei ole Kepli-aikoina koskaan ajettu, että vasta R-Factorin ja iRacingin kautta tullut monille tutuksi tämä rata. Nyt heität kyllä aika pahan, koska mä en ole ajanut itse sitten vuoden 2008 vai 2009 jälkeen yhtikäs mitään näitä kisajuttuja, mutta ajettiinkohan me R3, ei kun mennään toi F3-kausi silloin R-Factor 1, niin ajettiinkohan me täällä joku kisa, vai olisiko peräti ollut, eipäs kun me ajettiin varmaan Formula 1979 ajettiin jollain kaudella tätä rataa. Tämähän on aika mielenkiintoinen rata tosiaan, kun tää on suhteellisen vanha, 62 vuonna rakennettu, niin tässä on tosiaan aika nopeita kurveja. Tää on sillä tavalla tosi mukava ajaa kyllä. Kyllä vaan. Melkein uskaltaisin väittää, että ei ollut kyllä vielä 79 kaudella tätä rataa käytössä. Tää on sen verran tuore julkisuus kuitenkin, että 2008 vasta ajettu ensimmäinen trillekilpailu. Että jos sä oot viimeksi 2008 ajanut, niin sitten suottaapi olla, että et ole täällä pyörinyt. Se voi olla. Kyllä mä tätä joskus treenasin. Treenasin niillä 79 muistaakseni ja sitten taisin ajella jollain muulla modilla, olisikohan ollut Nissanin Skylinella tai jollain. Että tää on tosiaan sopii semmoiselle autoille, mitkä on vähän painavampia. Mun mielestä se on vähän miellyttävämpi ajaa näitä kaarteita kuin semmonen, mikä on tiessä kiinni ja sen oikein kevyt. Joo, nyt tuli muuten sitten race-kontrollista lisää tietoa meille. Tuo kumitilanne on resetoitunut nyt sitten tähän kilpailuun, eli täysin neitsyt rata, joka tarkoittaa sitä, että aivan perkuleen liukassa tulee olemaan. Ne, jotka luulivat äsken olevansa nopeita, niin saattavat sitten yllättyä tässä. Varmaan aika moni kyllä huomasi tässä lämpärillä, että nyt on kumit resetoitunut. Siellä Kuusimäki ajoi vähän ohitte ruudustansa ja osui lehikoisen perään. Toivottavasti ei tule mitään damakea. Joo, tulee kyllä mielenkiintoinen ensimmäinen kierros. Ihan kielipitkänä odotan, että mitä tullaan näkemään.
Sitten Ville Korhonen lähtee varikolta tähän kilpailuun, tuli taas lisää tietoa, mutta nyt ruvetaan pikkuhiljaa odottamaan lähtövaloja. Siellä on ilmeisesti viimeinenkin auto päässyt jo omaan ruudukkoonsa. Eli kolme punaista ja sitten vihreä valo, sen jälkeen päästään lähtemään. Tämä on sitten tavallaan kauden ensimmäinen osakilpailu, vaikka onkin toinen kuin tuo ensimmäinen, mitä töitiin. Pitkään kestää ennen kuin päästään lähtövaloa kyttäämään. Onko siellä joku nyt sitten huonosti omassa ruudukossa vai mikä on homman nimi? Kyllä siellä ainakin Rissanen ja Kuusimäki nyt. Etupautta hieman hieno säätää siinä. Kuusimäki ja Rissanen ainakin liikkuu siellä tällä hetkellä. Kuusimäki on todennäköisesti jonkun verran ohitte ruudustansa. Joo. Yleensähän näissä on nähty, että autot sitten autoalainaa viimeistään siinä vaiheessa, kun kilpailu alkaa. Siellä nyt moni auto vähän. No niin, nyt tulee valoja. Ensimmäinen valo, toinen valo, kolmas valo, neljäs tulee sieltä. Ja sitten sieltä tulee vihreä valo, kausi on alkanut uudestaan. Mikko Elpo ottaa hyvän lähdön Lehikoisella, vähän huonompi lähtö. Pystyy kuitenkin ehkä pitämään tuon kakkospaikkansa ensimmäiseen mutkaan tultaessa. Sieltä Sami Angille lähtee ulkkautta hakemaan heti paikkaa. Ajautuuko Sami pikkasen leveäksi? Ei aio, mutta etupalta saattaa nyt sitten ottaa Anglesta päänahan heti tässä ennen toista mutkaa jo. Kyllä ottaa. Kakkosmutkaan tultaessa etupalttaan toisena. Mitäs siellä muuta on tapahtunut sitten? Kolmantena. Niin aivan, tietysti kolmantena. Suhteellisen nätisti on menty toistaiseksi, vaikka tuota kumia nyt sitten ei kauheasti radalla ole. Siellä Sebastian Lindqvist haastaa. Arttu Ahtiainen pyörii siellä pitkin hiekkoja. No niin. Tommi Luomakin on taaempana sitten aiheuttanut jonkunnäköistä kolaria, mutta Sebastian Lindqvist hakee tuosta oksesta ohituspaikkaa, ei saa kyllä nyt sitten mitään tehtyä. Räisisellä ongelmia, Lindqvist nousi ja hänestä ohitse, tekeekö saman myöskin? Eipä muuten nouse. Ai ja Eero Forsblomin kisa on ohi. Mies osuu tuolla kaiteisiin. Voi voi. Siinä meni taas montastaan kiekkaa treeniä hukkaan Eerolla. Katsotaan, ja sitten on Kuusimäki siellä muuten rengasvallissa. Antti nimeltään. Antin kilpailu päättyy siihen. Joo, siellä Forsblomi vaan ajautui jarrutuksessa tonne radan vasempaan. Tosiaan oikealle kääntyvässä kurvissa niin oli vasemman puolimmasta renkaa tuli nurmikolla jarrutuksessa ja sitten mentiin kaiteisiin. Kuusimäen Antti yrittää jatkaa tuosta pienestä tällistä huolimatta ja nyt mies osuu uudemman kerran kaiteisiin siellä ja on siellä nurmikoilla ja katsotaan. Ja Kuusimäki keskeyttää, eli ensimmäinen kierros on vaatinut kaksi päänahkaa jo tällä hetkellä. Ja Teemu Tihekkari on varikolla. Mitähän siellä on tapahtunut? Mies on tuolla. Onko siellä stop and go tai jotain? Nyt. Mies. Anteeksi. Näytti siltä, että Lehikoinen olisi hakenut ohitusta Elfistä kärkipaikalla, mutta ei sitten tullutkaan. Arttu Ahtiainen on myös varikolla. Samoin myös Timo Pohjosaho. Katsotaan nyt, mitä siellä nyt tapahtuu. Meneekö Pohjosaho ruutuun? Kyllähän menee tuohon aivan ensimmäiseen paikkaan. Ville Korhonen spinnaa siellä 19. Omia aikojaan oikeastaan. Selvästi on kyllä nyt tuottanut ongelmia kaikille tämä, että kumia ei ole radalla. Kohtuullisen surkea startti ollut kyllä monella kuljettajalla. On ja Teemu Tihekkari on jättänyt myös kisan nyt kesken. Arttu Ahtiainen ja Timo Pohjosaho on vielä varikolla, eli heidän autojansa korjataan. Joo, nyt kun tässä on kaksi kierrosta ajettu, niin näyttää selvästi kehittymään semmoinen trendi, että Mikko Elf ja Jarno Lehikainen ottaa vähän kaulaa nyt sitten tuohon kolmantena ajavan etupalttaan. Lehikainen on pitänyt siinä Elfin perässä nyt jo pidemmän aikaa, mutta ei ole päässyt vielä oikeastaan kunnolla yrittämään minkäännäköistä liikettä. Joo, kyllä etupaltta näyttää jäävän kyydistä ihan selvästi. Todennäköisesti Hannu ei edes yritä painaa ihan täydellä raivolla. Kun tietää, että takana Anglen Sami on jo tommosen sekunnin päässä, että Sami rupeaa jäämään kyydistä kanssa hiljalleen. Ja siinä on nyt Joni Ahvenainen on sitten Sami Anglen perälosterissa kiinni ja Jonin
Perälohterissa on taas sitten Aleksi Voutilainen kiinni. Joo, itse asiassa jos minun pitäisi vähän veikata, niin mun mielestä näyttää kyllä siltä, että Sami Angli on pikkasen etupalttaa nopeampi. Että koko ajan, ainakin nyt viimeisen puolen minuutin aikana, mitä on seurannut, niin on kyllä ottanut kiinni. Ja Ahvenanmäki siinä Anglin perässä on aika hyvällä paikalla koko ajan. Tiedä sitten, minkälaisia setuppeja täällä kullakin on. Toi, missä Sami Angli otti etupalttaa kiinni, oli se syherrempi osuus. Nyt alkaa sitten kaksi pitkää suoraan ja näyttää, että etupaltalla on kyllä hyvä kyyti tässä. Sitten tulee jo kierroksella ohitettavia etupaltalle eteen samalla kärissä sitten Lehikoinen pääsee aina vaan lähemmäs ja lähemmäs tuota Mikko Elppiä. Lehikoinen ottaa selvästi konservatiivisemman linjan tuohon nelosmutkaan. Elfi vähän joutui peippailemaan jopa siinä. Kyllä ihan selvästi Lehikoisella on nyt vauhtia enemmän kuin Elfillä. Olisiko sitten erinäköiset taktiikat näillä kavereilla, että Lehikoinen kevyellä ja Elfi raskaalla. Kuitenkin se, että varikolla ottaa bensaa, niin renkaiden vaihdossa menee joka tapauksessa enemmän aikaa. Sitten Elfillä pikkuinen ongelma. Lehikoinen nousee rinnalle. Pääseekö nyt sitten ohitse? Ai, kyllä mennään kylkimyyrää siinä. Ja Lehikoinen ottaa nyt kärkipaikan sitten tässä vaiheessa kilpailua, kun kolme kierrosta ajettu. Saapa nähdä, onko Lehikoisen vauhti nyt sitten, kun tuon ykköspaikan saa, niin mihinkälaista verrattuna Elfiin. Aikamoinen kaula siinä saman tien tuli. Siellä on Sami Anglille tullut tuossa jossain välissä virhe, koska Joni Ahvenainen ja Aleksi Voutilainen on kuitannut Sami. Sami on siis pudonnut sijalle 6. Ja Ahvenainen ja Voutilainen näyttää nyt selvästi imevän etupalttaa kiinni kovalla kyydillä. Tämähän on tämmöistä puoliksi endurance-kilpailua, kun tosiaan kilpailun kesto on tunnin. Joten jos nyt tuntuu, että hirveästi menettäisiin aikaa siinä, että toista vastaan puolustelee ja renkaat kärsii, niin ei välttämättä kannata hirveästi puolustella, jos tuntuu, että oma taktiikka on kuitenkin sitten se parempi. Tosin Elfi ei kyllä suosiolla tätä sijoitustaan, kyllä siinä sen verran hanttiin laitettiin, mutta... Ja tosiaan jostain syystä niin Timo Pohjosaho näyttää olevan vieläkin varikolla. Mies on nyt ollut siellä kuin kolmen kierroksen ajan, kun muut on päristellyt, niin Arttu Ahtianenhan on tosiaan palannut sieltä jo radalle aikoja sitten. Joo. Siellä on nyt Teemu Toikka myös varikolla. Joo, siellä itse asiassa Arttu koko ajan päästää tuota letkaa ohitseen, että... Joo, ja nyt meillä on tosiaan jo tässä vaiheessa kierroksella ohitettavat on tuolla jaloissa. Joo. Lehikoinen on ajanut nyt sitten ton ohituksen jälkeen 1.28.69 ja katsotaan minkälaista Elfi on 1.21.1, eli tuosta voisi nyt vetää semmoisen johtopäätöksen, että noin 30 nopeampi on toi Lehikoinen kuin Elfi. Tikeli ei mikään ihme, että se ohitus sieltä tuli. Katsotaan nyt tässä, kun muutama kierros ajattelee, että minkälaisella eroilla tuolla mennään. Koko ajan te näette, rakkaat katsojat, tuossa vasemmassa reunassa sen ajojärjestykseen, mutta käydään vähän eroja läpi. Eli ykkösenä siis Jarno Lehikoinen, hänestä sekunnin päässä Mikko Elf. Hannu Etupaltta on kärjistä ja nyt sitten 6,8 sekkaa. Hänen perässään Joni Ahvenainen kärjistä 7,5 sekkaa. Aleksi Voutilainen kärjistä 8 sekkaa tasan. Sami Angle kärjistä 9,7 sekuntia. Sitten onkin jo vähän isompi väli. Siinä on Harju Asiala Sami Anglesta 5 sekkaa perässä kärjestä tasan 14 sekkaa. Siellä 8 Jesper Räisänen alle sekunnin päässä Asialasta, Janne Oksanen siellä 9 sitten alle sekunnin päässä Räisäsestä, Niko Leinonen parin kymmenyksen päässä Oksasesta, Sebastian Lindqvist vajaan sekunnin päässä Leinosesta, siellä 11. Sitten on taas pikkasen isompi väli, Mikko Rissanen on 18,8 sekkaa kärjestä jääneenä, eli 2 sekkaa Sebastian Lindqvistiä perässä. Siellä 13 Tommi Luoma
kärkeen 23,2 sekkaa, eli taas vähän isompi käppi. Matti Kuusela Tommi Luomasta 5 sekkaa perässä, 28 sekkaa kärkeen. Petteri Kantokari siellä 15, 29 sekkaa kärkeen. Kai Nurmi siellä 16, 32 sekkaa, eli taas tuli isompi käppi. Ville Korhonen siellä se... Ai, ja siellä Niko Leinonen ja Anne Oksanen osuvat toisensa tuon radan keskiosassa, ja näyttää siltä, että Oksanen spinnaa, että meni ainakin Lindqvist, Rissanen ja Luoma nyt ohi sitten. Okei, eli siellä sitten saman tien vaihtui vähän järjestys, kun tuossa eroja luettelin. Mulla jäi kolme luettelematta, niin otan ne tästä nopeasti. Eli Korhonen 34 sekkaa, Timo Harju 35 sekkaa ja Rauno Kokko 36 sekkaa kärjestä. Loput kilpailussa mukana olivat Arttu Ahtinen, Teemu Toikka, Timo Pohjois-Aho nyt sitten jäänyt jo kierroksia. Jesper Räisänen osui siellä Harry Asialaan ja Räisänen spinnassa nyt, ja sitten hänestä meni taas sitten Leinonen, Lindqvist, Rissanen. Nyt huomioin, kiinnittäisin sitten tuonne kärkipäähän, eli etupalttaan Ahvenaisen kanssa pikkasen ongelmissa. Ahvenainen lähtee tuohon kakkosmutkaan ulkokautta hakemaan paikkaa, mutta ei onnistu. Ai, ja siellä taaempana myös rytisee taas siellä Kai Nurmi ja Timo Harju. Ainakin osuvat toisensa. Siellä Nurmi oli poikittain radalla ja Harju osui häneen. Ja sitten on taas ongelmia. Siellä on Niko Leinonen tällä hetkellä siellä 9 ajanut ulos. Todella pitkälle menee tuonne hietokolle. Katsotaan, mille siellä Leinonen sitten lopulta palaa. Siinä menee Tommi Luoma ja Janne Oksanen hänestä ohitse. Timo Pohjois-Aho on nyt sitten jäänyt kierroksella. Hänestä ei tarvitse piitata, mutta Kuusela menee ohitse. Nyt Niko Leinonen palaa sitten siellä 14. Oli ennen tuota ulosajoa siellä 8. Katsotaan replaystä vähän, että mitä siinä oikeastaan tapahtuu. Eli Leinonen tuli Asialan perässä todella lähellä siinä ja ihan vaan lähti itsekseen sitten. Ilmeisesti jätti tuon jarru vähän liian myöhään ja sen takia lähti tuonne ulos. Kerta heitolla muutti sitten Leinosen kilpailu aina vaan vaikeammaksi. Ja sitten siellä on taas joku poikittain radan varressa, kuka siellä tällä kertaa oli. Pahus viekönen en saa kyllä nyt kelattua. No, se meni. Jos ohjaaja sen näki, niin hyvä. Rauno Kokko on siellä nyt ainakin kaiteessa. Mutta mies näyttää palaavan takaisin radalle. Olikos Raunolla semmoinen bacon-värinen auto? Ei, kun Raunolla on musta. Okei, se ei ollut kyllä Rauno, kenet mä äsken siellä. Mutta joku bacon-auto siellä oli poikittaa. Ja siellä on nyt Timo Harju myös kaiteissa. Pääseekö Harju jatkamaan tuosta? Se mies pakittelee ainakin sieltä kaiteesta irti ja sitten hietekoi ja nurmikon kautta radalle. Joo, sieltä mies tulee takaisin radalle ja auto on näyttänyt saavan jonkun verran osumaa, koska auto kampee tonne oikealle nyt pahemman kerran ja mies pinnaa saman tien uudelleen ja sitten toiselle puolelle kaiteisiin. Noin. Harju taitaa olla. No ei ole ihan viimeisellä siellä, kun siellä on kuitenkin noita kierrokselle jääneitä, mutta kyllähän tästä kannattaa vielä jatkaa. Mutta jos auto on ottanut pahasti vahinkoa, niin kannattaako lähteä jatkamaan tai yrittää korjata sitä varikolla. Katsotaan nyt, mitä mies tekee. Mies ainakin moottoria peristelee kovasti siellä ja kyllä se siltä näyttää, että Harju vielä palaa radalle. Joo, no ei palaa. Kyllä. Mies jätti kisan kesken. Siellä oli äsken kuvaruutujen ulkopuolella Petteri Kantokarin ja Matti Kuuselan välillä vähän kilpailu, mutta nyt sitten Petteri on jäänyt tuosta Kuuselan vauhdista jo sen verran, että siinä ei oikeastaan enää mitään seurattavaa. Ihan hyvännäköistä kamppailua oli kuitenkin, en vitsi nyt häiritä, kun siellä oli ulosajoja sun muuta käynnissä samalla. Kun nyt kilpailupareista puhutaan, niin siellä on siellä 9 ja 10 Mikko Rissanen vastaan Jesper Räisänen, yksi mielenkiintoisen näköinen taistelupari. Mikko Rissanen ja Jesper Räisänen on ennenkin ollut tunnetusti kova kaksikko. Siellä on useita internetvideoita nähty. Ainakin itse muistan yhden videon, joka näiden kahden kaveruksen kolarista tuli.
ilmoille, mutta ei sitä sen enempää. Katsotaan, mitä tänään tapahtuu. Siellä oli taas joku kaiteissa. Kuka siellä oli tällä kertaa? Se oli Arttu Ahtiainen, joka jätti saman tien leikin kesken. Mites Teemu Toikka? Hän ajelee tällä hetkellä tuolla pitkin nurmikoita. Katsotaanpas, tuleeko mies takaisin. Kyllä mies tulee takaisin radalle ja jatkaa vielä ajamista. Sitten on Rauno Kokolla taas ongelmia. Kyllä Arralla on nyt pahasti ongelmia ja siellä sai heinäpaali kyytiä. Joo, palasi vähän vaarallisen näköisesti tuohon radalle, mutta Nurmi kyllä näki sen sitten ajoissa. Teemu Toikka on taas siellä nurmikoilla. Katsotaan, mitä tapahtuu seuraavaksi. Mies menee kävelyvauhtia ja stoppaa sinne nurmikolle jäkkiä. Tää kisan kesken. Elikkä keskeyttäneiden listahan on tällä hetkellä Timo Harju, Arttu Ahtiainen, Teemu Toikka, Timo Pohjosaho, Teemu Tihekkari, Antti Kuusimäki ja Eero Forsblom. Näistä viimeksi mainittu on myöskin kerennyt tänne studioon jo, mutta pyydämme nyt Eeroa vähän aikaa odottelemaan. Annetaan tilanteen rauhoittua ennen kuin otetaan haastatteluja sen enempää. Mukava, että olet tullut kuitenkin kuuntelemaan ihan tänne lämpiön puolelle meidän juttuja. Niin mahtaako tuonne rauhoittua tuosta hirveästi, mutta... Niin, Eero vai kilpailu? Kyllä minä tarkoitin tällä kertaa tuota kilpailua. Aivan. Siellä on kyllä pitkän aikaa mennyt tuosta kolmosta paikasta nyt jännä kilpailu. Etupalta on nyt aika pitkään joutunut jo tuota ahvenaista peräpeleissään katselemaan, ja viidentenä oleva Aleksi Voutilainen saa nauttia tästä täysin siemauksen tuohon. Ei kannata kauhean lähelle mennä itse pällistelemään, antaa noiden kahden kaveruksen vähän kolistella toisiaan. Poimitaan sitten hedelmät sen jälkeen. Joo, siinä kyllä Suomen nopein ladankuski haastaa Hannua nyt ihan toden teolla, ja Hannu saa katella peileihin koko ajan. Nyt olisi kyllä kiva tietää vähän ennakkoon näistä pitstopeista, että milloin tullaan käymään vai tullaanko. Jos joku kuljettaja ei tule varikolle, niin minun ensimmäinen veikkaus on, että etupaltta ei tule. Vai oletko kuullut parempaa tietoa? No, Hannun puheisiin ihan yleensä voi luottaa kuin Neuvostoliittoon. Kyllähän Hannu jotain höpisi, että hän voisi tulla varikolle, mutta veikkaan, että se oli ihan pelkkää mediapeliä. Todennäköisesti tullaan näkemään toi tilanne tuossa, sanotaan, että 10 kierroksen sisään. Kyllä joo, täällä erityisesti on toi varikon sisääntulo ja ulostulo suhteellisen nopeat. Että ei menetä läheskään niin paljon aikaa kuin mitä esimerkiksi tuolla Bahrainissa olisi menettänyt pelkästään stopin vuoksi. Ja varikkotiekin on suhteellisen lyhyt. Siellä on Mikko Rissasella nyt vähän ongelmia. Mies meinasi ajautua tuonne varikon puolelle, mutta kerkesi vielä korjaa ja sai auton tuohon pääsuoralle takaisin. Ja kärjessä tosiaan Jarno Lehikoinen painaa nyt tällä hetkellä omia kyytäjään, että tuo Elfi tuossa kakkospaikalla niin pysyy koko ajan suunnilleen saman matkan päässä, mutta tuo ero on tuommoisen 3 sekuntia pyöreästi, niin siinä ei ole kyllä mitään iskumahdollisuutta eikä edes imuun pääse. Yksi hyvä taistelukamppailu, mitä on jo pidemmän aikaan katteltu, on toi Sebastian Lindqvist vastaan Harry Asiala. Mä nyt vähän yritin katsoa näitä kierrosaikoja, minkälaista siellä on ajettu. Näyttäisi, että Sebastianin kyyti olisi pikkasen parempaa kuin Asiala, mutta erot on niin marginaalisia, että ei kovin helpolla tuu sitä paikkaa kyllä aukeamaan Sebastianillekaan. Asialan viimeiset kierrokset, 4 kappaletta on ollut kaikki 1.22 jotain. Ai ja etupoltta tekee virheen tuohon pääsuoralle tultaessa, ja nyt Ahvenainen pääsi kuittaa helposti. Oho, näitä ei monesti nähdä. Olikohan meillä ohjaaja mukana, pitäisikö ottaa uusin taas? Seurataan vielä hetken aikaa kuitenkin etupalten ajoa. Seuraa tuossa Ahvenaisen perässä aika nätisti. Voutilainenkin tulee nyt todella lähelle sitten. Kun tilanne rauhoittuu, niin otetaan nyt uusinta etupaltasta. Elikkä tossa vaan pikkasen meni leveäksi toi viimeisen mutka ulos tulee siitä. Ahvenaisen oli helppo kiittää ja kuittaa ja ohittaa. Näin se podiumpaikka tuli Ahvenaiselle sitten aina vaan lähemmäs. Ahvenainen starttisi mielestäni kilpailun sijalta 5 tai 6, että suhteellisen hyvin on mennyt meikäläisen kaimankin kilpailu tänään. Tähän asti ainakin.
Ja Ahvenen näyttää heti repivän pientä eroa etupalttaan, että näyttää siltä, että Joni on selvästi nopeampi. Ja Voutilainen on tosiaan nyt sitten etupaltan takakontissa kiinni, että nyt joutuu Hannu vielä jatkaan tuota puolustustaistelua. Niin tosiaan mulla jäi juttu sen verran kesken, että Linkku on näennäisesti ainakin vähän tuota asialaa nopeampi, mutta erot on pieniä. 1.22.0 on tullut pari kertaa Linkulle ja asialla on ollut enemmän sitten tuolla 1.22.5 tietämillä keskimäärin. Ja tosiaan muutenhan tämä kisa nyt on taas vähän seistynyt tässä, että nyt on semmosia muutaman sekunnin eroja melkein joka auton välillä, että ei ole semmosia taistelupareja muuta kuin toi sija 4 ja 5. No, kunhan varikkokäynnit alkavat, niin kyllä tosta useampikin jännitysnäytelmä saadaan vielä aikaan. Sitten on muuten ilmeisesti kaikessa hiljaisuudessa Jesper Räisänen päässyt Mikko Rissasesta ohitse. Ja Petteri Kantukari tulee varikolle. Mies on siellä 16. Ja näyttäisi olevan ihan rutiini pysähdys uskoakseni. Kyllä, Kantukari ei näytä viihtyvän tuolla varikolla ihan mahdottoman pitkään, joten ei ainakaan mitään korjaustoimenpiteitä tehdä. Ja noin, sieltä mies palaa radalle ja siinä ehti mennä kuitenkin Kainurmi ja Rauno Kokko ohi, joten Kantukari on tällä hetkellä porukan viimeisenä, mutta katsotaan sitten kun Kokko ja Kantukari, ei kun tuo Nurmi tulee mahdollisesti varikolle, niin varmaan sitten Petteri taas ottaa heistä ohitti. Joo, toi Kantukarin stoppi oli aika tarkkaan 18 sekkaa, mitä tuossa käsipelillä kellottelin, niin ihan rutiinistoppi pitäisi olla tuo vajaa 20 sekkaa. Tietysti mitä myöhemmin stoppaa, niin sitä nopeammin se ehkä menee. Riippuen tietysti vaihtaako renkaita vai ei. Ja kukaanhan ei niin hullu ole, että tulisi varikolle ja ei vaihtaisi renkaita. Siellä Oksanen kävi vähän nurmikoilla tuolla yhdessä vaiheessa rataa ja nyt siinä on Niko Leinonen sitten aivan hänen kontissaan kiinni. Ja nyt Leinonen lähtee ohittamaan Oksasta siinä ja katsotaan pääseekö tuohon suoralle ohitte. Näyttää Leinosen auto kulkevan ainakin suoralla huomattavasti kovempaa. Mites tuo jarrutus sitten? Kyllä siinä Leinonen näyttää ottavan oman paikkansa Oksasen edestä. Kyllä on hyvän kaulan ottanut toi Ahvenan nyt sitten ohituksen jälkeen etupaltasta. Ei taida kyllä Ahvenaisen vauhti riittää tonne kakkospaikkaan millään poppakonstilla. Siellä on, ai, nyt on Petteri Kantukari muuten poikittain tuossa kakkosmutkan sisäalueella. Palaa siihen radalle. Toivottavasti ei nyt aiheuta vaaratilanteita sitten takana tuleville. Ahvenanin pääsi ainakin ohitse samanten myöskin etupaltta ja Voutilainenkin ehkä. Joo, helposti meni. Niin, tosiaan kattelin ne Ahvenana jo tuossa viimeisimmän kierroksen, niin puoli sekuntia nopeammin kuin etupautta. Siltähän se pidemmän aikaa näytti jo siinä perässä, että kun vaan ohitse pääsisi, niin vauhtia piisaisi. Ahvenaisen viimeiset... Joo, otan vaan. Siellä on Lehikoisen edessä nyt Rauno Kokko ja Kainurmi, jotka taistelee tosiaan noista sijoista 16 ja 17, ja Lehikoinen tulee nyt sitten kierroksella ohittelemaan, niin seurataan, että mitä siinä tapahtuu. Tai toivottavasti nyt ei tapahdu mitään, mutta Lehikoinen käy siinä vähän nurmikoiden puolellakin. Kokko antaa ainakin selvästi tilaa Lehikoiselle, huomaa peileistä, että mies on tulossa takaa. Herrasmies liike. Sen verran kattelin tuossa
Mikko Elfin ja Joni Ahvenaisen välisiä kierrosaikoja, niin ei siellä ole Ahvenaisella mitään mahkoja tuohon Elfin vauhtiin. Että vaikka etupalvelusta pääsi ohi, niin silti vauhti ei riitä. Juu, koska edes kuromaan. Elfi ei näytä jäävän tällä hetkellä juurikaan tuosta lehikoisen mahdollista ajaa, ja nyt siinä sitten Nurmi pyörähtää. Ei kun korjaan, Kokko pyörähtää siinä. Oliko siinä pieni kontakti Nurmen kanssa? Katsotaanpa tuosta uusinnosta. Mitä siinä oikein tapahtui? Kyllä siinä Kokko osuu Nurmen takapyörään vai? En tiedä, oliko siinä Nurmella vähän turha leikkausta tuonne oikealle Kokon eteen, mutta toisaalta Kokko tuli takaa, joten hän sitten ajoi tuohon takakulmaan. Joo, se oli Nurmellekin aika vaikea tilanne, kun siinä oli just tuollassa Jarno Lehikoinen ja Mikko Elfi molemmat kierroksella ohitse, niin piti kans katsella vähän, että missä sitä ajelee. Ihan optimaalista ajolinjaa voinut koko ajan pitää. Ja Janne Oksanen on käynyt kaikessa hiljaisuudessa tuolla varikolla, ja mies on tällä hetkellä sijalla 17. Kokko vetää taas pikkasen leveäksi. Jai, kyllä palaa vaarallisesti taas Kokko siihen. Näytti sitä, että Kokko antoi ensin Ahvenaiselle kierroksella ohittajalle tilaa siinä. Joo, antoi tilaa, mutta sitten tuli tosi pahan näköisesti siihen etupalta ja Voutilaisen eteen, mutta siitäkin selvittiin. Joo, se on aina vaarallista, kun joillain on se tapa, että he väistävät tuonne melkein Nurmikoiden puolelle tai väistävätkin Nurmikolle ja palaavat sieltä sitten taas hitaana ajoneuvona radalle. Siinä tulee aika yllättäviä tilanteita. Rauno Kokko menee nyt varikolle sieltä 17. Taitaa olla ihan rutiini toimenpide plus pientä korjausta. Ottiko kokonaan auto vähän kipeätä siinä Nurmen kanssa kilkatessa. Veikkaan, että vielä ei ole kyllä nähty ton kantokarin lisäksi yhtään rutiinistoppia. Toi Kokko saattaa hyvinkin johtua siitä, että sieltä olisi mennyt jotain ehkä mäsäksi. Ei, kyllä toi näyttää ihan rutiinistopilta. No, Kokko on nyt vai ainakin... Nyt taisi alkaa vasta korjaustoimenpiteet, eli siinä vaihdettiin ensin renkaat ja... Joo, siellä on Kokko ollut nyt yli 30 sekkaa jo paikoillaan. Joo, renkaiden vaihto meni ihan normaalisti, eli Kokolle vaihdettiin kyllä uudet renkaat, mutta sitten autoa korjataan vasta sen jälkeen. Joo, 39 sekkaa oli Kokko paikoilla, eli ei voi sanoa, että olisi ollut rutiinistoppi. Siellä on varmaan jotain mennyt mäsäksi ja sitten tullut tekemään toi normistoppi ja samalla vähän paikkailtu. Kyllä, ja tosiaan kisahan on ajettu... Ja Lehikoinen kärkimies varikolla. Kisa on ajettu tosiaan nyt 20 kierrosta, eli ollaan kisan puolivälissä. Nyt näitä varikkokäyntejä rupeaa tulemaan todennäköisesti sitten enemmänkin. Joo. Ei tullut ainakaan Elfi samalla kierroksella sitten varikolle kuin Lehikoinen. Kai Nurmi tuli varikolle sieltä 16. Samoin Aleksi Voutilainen tuli varikolle myös nyt. Lehikoisella kestää kyllä yllättävän pitkään. Kestää kyllä tosi pitkään. 22 sekkaa siinä suunnilleen meni, että pääsi liikkeelle. Se oli kyllä huomattavan paljon pidempää kuin mitä esimerkiksi kantokarilla meni, kun kantokarilla oli noin 18 sekunnin stoppi ja Lehikoinen kärkimiehenä sitten sai 24 sekkaa tuhrattua siinä, tai 22. Veikkaan, että tässä saattoi olla muuten voiton avaimet nyt sitten Elfillä taas, ja sitten on Rauno Kokko vaihteeksi tien ulkopuolella valkoisten viivojen. Nyt tuli Samialle myös varikolle, ja Voutilainen lähtee takaisin radalle. Kainurmi niin ikään lähtee takaisin radalle. Tommi Luoma tulee nyt myös varikolle. Nyt alkaa tosiaan, kisa on puolivälissä 20 kierrosta ajettu, niin nyt alkaa tää rengasruletti sitten. Katsotaan sitten, miten Mikko Elf, Joni Ahvenanen ja Hannu Etupalta, eli kärkikolmikko, niin missä vaiheessa heitä kiinnostaa tulla sitten. Ja tosiaan Lehikoinenhan palasi siellä 4 tuolta varikkokäynniltä. Ja mies raivoo tuolla nyt radalla sitten kiinni kärkeä.
Olisikohan Lehikoisella ollut joku ihan pikkuinen pusu? Ja Rauno Kokko spinnaa. Tää on nähty ennenkin tässä kisassa. Mä oon kyllä henkilökohtaisesti erittäin yllättynyt, että Lehikoisella noin kauan tuolla varikolla meni. Se saattaa olla bensataktiikka. Veikkaisin, että hänellä on sitten ollut toi bensalaskutoimitukset ollut sillä, että hän on vähän reilummin ottanut tuossa parikkokäynnin yhteydessä bensaa. Nyt on muuten sitten kehittynyt mukava kolmen kopla. Ville Korhonen, Sami Angli ja Matti Kuusela kaikki alle sekunnin päästä toisestaan. Siellä nähdään ehkä kohtapuoli jonkunnäköistä yritystä. Näin me ainakin toivomme. Seurataan kohta Lehikoisen kierrosaikoja, kun tuon varikon jälkeen on tulossa sitten kohta tuloksia tauluun tai noita kierrosaikoja. Joo, odotellaan kierrosta ja pari, että nuo renkaat lämpiä kunnolla, niin katsotaan sitten. Elikkä selvästi on ollut hidastumista ennen tuota stoppia. Siellä on ollut 1.21.8 ja sitten heti sen jälkeen on ollut 1.23.2 viimeiset kierrokset ennen stoppia. Mä veikkaan, että nyt tämän jälkeen sitten mennään jo aika lähelle tuota 1.20 haamurajaa. Joo, mutta pitää laskea myös se, että kun hän tuli varikolle, niin se on se sisääntulokierroksella, niin siinä menee vähän pidempään se pari sekuntia, kun hän kiemurtelee siihen varikolle. Että näinhän se on tosiaan. Nyt 1.19.5, se taitaa olla kilpailun nopein kierrosaika. Tosiaan ei nähdä nyt sitten ainakaan tällä hetkellä enempää varikkopysähdyksiä, että ihmeen vähän tuommoiset 5 autoa taisi käydä varikolla, että suorastaan hämmentävää oikeastaan. Kyllä niitä vielä tulee. Uskon mua. Ja Rauno Kokko, tiedätte varmaan mitä. Elikkä mies spinnaa siellä etupaltan perästä ja nytkö loppuu Kokolta? Oi, Lehikoinen osuu! Voi Turkasen tulimasta, Lehikoinen osuu johonkin. Ajoko itsekseen? Lehikoinen taas osua siellä kokoon perään. Nyt kelataan replay nopeasti tuohon hetkeen. Mä oon nyt 17 sekkaa. Katsotaas. Kyllä, eli Lehikoinen osuu tuohon paikallaan olevaan Raunokokon autoon. Tämä on kyllä nyt todella surkea juttu. Olisikohan siinä ollut sitten viimeinen niitti Lehikoisen voittokamppailulle? Kyllä, auto vaikeroi ja vikuroi. Sieltä muuten puuttuuko peräti renkaita? Vai onko tuolla vaan sitten eturipustus mennyt sen verran soikeaksi, että auto Lehikoinen ei enää kulje? Lehikoinen ainakin kilpailun kesken. Okei, okay, Janne Oksanen on myös jättänyt näköjään nyt kisan kesken. Lehikoinen tuli muuten varikolla. Niinpäs tuli. Siellä korjataan. Janne Oksanen. Joo, kyllä. Samoin Oksanen on myös varikolla. Tuo näyttää tuo minun monitori aina nuo kuljettajat samalla värillä kuin keskeyttäneet. Ja nyt tulee Linkvisti tosiaan varikolle myös ja Niko Leinonen. Voi, nyt olisi kyllä Rauno Kokko voinut tuossa aikaisemmin jo häippästä servulta hiiteen, nimittäin ei tarvitsisi kärkimiehien kilpailua kuitenkaan tolla tavalla pilata. Sen verran oli jo Kokollakin noita spinnejä alla, että olisi voinut ehkä tuosta tajuta itsekin. Lindqvist lähtee varikolta. Millekäs sijalle Lindqvist sieltä sitten tulee? Sijalle 11. Tosiaan Kokko jätti kisan nyt myös kesken. Joten Mikko Elfil nyt. Mikolle on kyllä pedattu tämän kisan voitto aika selkeästi, jos ei nyt ihan ihmeitä tapahdu. Niin. Joo, ei tossa ole enää mitään sanottavaa muilla, että ellei nyt sitten Elfillä satu jotain vastaavaa ongelmaa, niin kyllä se voitto taitaa olla Elfin plakkarissa. Elfillä taaksepäin eroa jo ennen stoppeja on 14 sekkaa tuohon Ahvenaiseen, niin siinä kerkee kyllä aika rauhassa renkaat vaihtaa ja tankin täyttää ja samalla tupakinkin polttaa.
No, aika nopean tupakan kylläkin, mutta joka tapauksessa. Mikko Rissanen. Mikko Rissanen tuli varikolle. Taman teki muuten myöskin Ville Korhonen ja Ville Matti Kuusela. Myöskin siis varikolla. Ja siellä tulee sivusta tietoa, että Rissanen olisi osunut seinään tuossa varikolle tullessaan, joten siellä saattaa nyt olla sitten korjaustoimenpiteitä vielä tankkaamisen ja renkaiden vaihdon lisäksi. Sen takia tuo varikkopysähdys näyttää kestävän noin kauan. Samalla sitten kuvaruutujen ulkopuolella Sebastian Lindqvist on päästänyt kärkimiehen Mikko Elfin ohitseen kierroksella. Sitten on tullut muuten viimeinen tieto, että Lehikoinen on keskeyttänyt. Eli siellä ei ilmeisesti varikolla saatu tuota autoa korjattua. Yli minuutin mä seurasin sitä sivusilmällä, että edelleen siellä paikkaillaan, mutta siihen on Lehikoisen kilpailu päättynyt. Voi voi, harmin paikka. Toivottavasti saadaan Lehikoinen kilpailun jälkeen haastattelu. Olisi ihan kiva kuulla, että minkälainen maku jäi tuosta kokon siellä kanssa tehdystä kolarista. Pitikö miehen mennä varikolle? En tiedä, koska mies tuli luisussa tuohon varikon portille ja sitten näyttää kuitenkin jatkavan ajamista ihan normaaliin malliin sen jälkeen. Tosiaan Rissanen on vieläkin korjattavana tuolla varikolla. Joo, jos siellä on Mikko Rissanen tosiaan osunut varikon sisäänajo muuriin, niin siellä on sitten saman tien jotain paikattavaakin tullut, joka tekee heti sen, että kauemmin kestää stoppi. Tosiaan Lindqvist päästi tuossa aikaisemmin Mikko Elfin kierroksella ohitteen ja nyt sitten Lindqvist onkin siinä roikkunut tuossa ihan Elfin puskurissa kiinni jostain syystä, että niin, vähän näyttää siltä, että Linkku olisi vielä nopeampikin. Joo, siellä on tosiaan Linkullahan on tuoreet kumit nyt alla ja ei varmaan kyllä kauheasti huvittaisi tuossa vanhoilla kumeilla ajavan Elfin perässä roikkua huvikseen. Mutta joo, minkäs teit, ei tuossa Linkullakaan ole kauheasti nyt tehtävää, että ei sinne kauheasti voi Elfin edelleen lähteä. Ja nyt sieltä varikolta tulee radiotietoa, että Mikko Rissanen on siellä varikolla. Hänen autonsa vahinkoja jostain syystä ei korjata, eikä mies pääse lähtemään tuota varikolta. Sen takia hänen autonsa seisoo tällä hetkellä tuolla tuossa varikkopilttuussa. Sitten siellä meni joku äsken ulos. Kukahan siellä meni? Oi. Taisi kerätä takaisin jo. Ei se mitään. Niin tosiaan Lindqvist varmaan mielis kohta mennä ohitte tuosta Elfistä, koska Niko Leinonen tulee sieltä takaa ja ottaa nyt kiinni koko ajan tuota rypästä, että nyt alkaa näyttää jonkin mielenkiintoiselta tää varikkulianssi, koska kärkikolmikko ei kyllä on nyt niinku ei näytä siltä, että miehiä kiinnostaisi varikolle tulla ollenkaan. Niin, ykkösen ajava Elfi ja kolmosena oleva Etupalttahan oli molemmat semmosia, että ne veti ton ensimmäisen kilpailun lähdöstä maaliin käymättä varikolla. En tiedä sitten, olisiko tänään samanlainen taktiikka. Kyllä vähän haskahtaisi siltä, että ei kyllä enää kohta kannata tulla varikolle, kun kilpailu on tuommoinen reilu 10 kierrosta jäljellä. Elikkä semmoinen 1/4. Niin, sitähän ei tiedä sitten, koska ne renkaat lopullisesti sanoo itsensä irti, että kyllä sieltä sitten varmaan Elfikin ihan mielellään varikolle tulee, kun eroa on kuitenkin niin paljon. Toisaalta, jos Ahvenainen ja Etupaltta ei tule, niin Mikko Elfillä ei ole kyllä sitten varaa käydä siellä. Veikkaanpa oikeastaan, että Elfi pelaa nyt ihan puhtaasti sen mukaan, mitä Ahvenainen ja Etupaltta tekee. Katsotaan tuossa kierroksia, eli Elfi ajelee tällä hetkellä tuollaisia 1.21.7 kierrosaikoja, kun sitten Joni Ahvenainen ajelee 1.21.6 on hänen viimeisin Ahvenainen kierrosaika. Ahvenainen kävi muuten leveänä just nyt. Ei yes, pahasti, mutta kävi kuitenkin edelleen. Ja Etupaltta ajelee 1.22 aikoja, eli kyllä ainakin Etupaltta näyttää vielä jäävän tuosta. Etupalttahan on tosiaan, nyt kun katsotaan tuosta, niin Etupaltta on 25.6 sekuntia kärjessä olevasta Elfistä, ja Ahvenainen on 14.7 sekuntia kärjessä olevasta Elfistä. Eli periaatteessa jos Elfi menisi varikolle, niin Elfi saisi paremmat renkaat, ja Elfi ehtisi kyllä Ahvenaisen ajaa kiinni varmasti paremmilla renkailla vielä tuossa ajassa.
Joo, kyllähän se ehtisi, mutta siinä täytyy sitten myöskin se ohitus päästä tekemään. Ja tavallaan Elfi on se, joka voi nyt tässä sitten eniten pelata varman päälle. Joo, jos tosiaan katsojat ihmettelee, että miksi Sebastian Lindqvist hinaa tuossa Mikko Elfin perässä, niin syy on siinä, että Sebastian Lindqvist on kierroksella ohitettu. Mutta hän ei nyt sitten lähde jostain syystä Mikko Elfistä ohitse. Toisaalta Elfin ei kyllä kuulu hänelle, eikä tarvitse antaa hänelle tilaa ohitukseen. Ehkä suotavaa olisi, koska sieltä tulee nyt sitten Niko Leinonen siihen kolmanneksi. Ja hän on tosiaan Sebastianin kanssa samalla kierroksella, joten siinä kohta saattaa tapahtua kaiken näköistä, kun miehet alkaa kisaan noista sijoista 8 ja 9. Niin siinä on sitten Elfi siinä edessä sijaiskärsijänä, jos jotain sattuu. Että joo, periaatteessa Elfin kannattaisi päästää noin 12 äkkiä ohitteja jatkaa ajamista. Kyllä, ehdottomasti kannattaisi päästä. Varsinkin nyt, kun sieltä tulee sitten jo nurmikierroksella ohitettavana Elfin eteen, niin kyllä. Elfi tekee ehkä vähän nyt tarpeettoman vaikeaksi itselleen tämän kilpailun tässä vaiheessa, kun väkisin peippailee tässä Linkun edessä. Nimittäin sitten, kun Leinonen pääsee tuohon lähelle, niin hän ei välttämättä tiedä sitä, että Elfi on kärkimies. Saattaa kyllä tietää, mutta välttämättä ei, ja sitten niin voi tulla jonkunnäköistä pommia siellä. Nyt se tilanne sitten kohta alkaa kulminoitumaan ihan todellisuudeksi. Tästähän tulee vielä aika jännä. Joo, tasan 10 kierrosta matkaa maaliin, ja kukas siellä oli sitten radan varressa? Nyt mä sen kyllä perhana teille kerron, mä oon nyt niin monta missannut. Nurmihan se siellä, no niin. Kai Nurmi radan varressa pakittelee siellä. Ja Nurmi peruuttelee sieltä takaisin ja lähtee taas lipsuttelemaan tonne radalle. Tulee siihen ahdinaisen edelleen just. Joo, eli Nurmi ajelee selvästi tuolla nyt sitten hiatikolla, päästelee ahvenaisen ja nyt mies ajaa sitten hiatikolle lopullisesti. Ja sinne hautautuu Korvette. Korvetesta tulee nyt bunkkeri ja Nurmen kisa näyttää olevan ohi, kyllä. Kyllä näin kävi. Nurmikin olisi ollut tollakin siellä maalin ajaessaan niin ihan pistesijasta kiinni, että olisi kannattanut kyllä ihan huvinkin vuoksi vaan ajella. Tällä hetkellä siis kilpailussa mukana 14 kuljettaja Mikko Rissanen heistä viimeisenä 3 kierrosta kädelle jääneenä. Kaikki, kyllä maalin ajaa, niin pisteitä saa. Mielenkiintoinen nyt tää Leinonen Lindqvist ja sitten tää kisaa johtava Elfi, että mitä tässä, että eikö Elfi nyt kyllä kannattaisi katsoa tulosmonitoria jostain ja päästään noin 2 kaveria ohitteen äkkiä, että niin. Tää näyttää tosi hullulta tää tilanne. On tossa kuitenkin sekin pointti, että Elfi on koko ajan ahvenaista nopeampi, joten kyllä tossa nyt aina tietysti vähän menee aikaakin hukkaan, kun noita muita sitten ohitse päästänyt. Linkku ja Leinonen on kyllä nyt aika lähekkäin siinä. Kohta tapahtuu, sanon mun sanonut. Ei manata kuitenkaan, mutta voi veljet. Tai sitten Elfi on vaan päättänyt, että ketään ei päästytä kisassa ohitte, että oli se kierroksella ohittaja tai joku muu. Sitten on taas tulossa kierroksella ohitettava Elfin edelle Mikko Rissanen nimeltään tällä kertaa. Ja väliaikatietoja tosiaan, no nyt Ahvenainen taas jäi tommosen 0,5 sekuntia Elfistä, elikkä niin kyllä Ahvenainen etupalta ei ota tuosta hidastelusta huolimatta, ei ota kiinni Elfiä enää ajamalla, elikkä kyllä tää, mä sanon, että toi kärkiporukka niin ei tuu enää varikolle kyllä missään nimessä, elikkä Elfistä tonne sijalle 7 Sami Amleen, niin kyllä he kaikki ajelevat ihan näin, miten nyt on sijoitukset. Että ei ainakaan varikkopysähdyksiä tulla näkee. Ja siellä tosiaan sijoilla 5 Aleksi Voutilainen, hän on itse asiassa käynyt varikolla. Hän on ainoa tästä kärkiporukasta, kuka on siellä käynyt, ja hän on sijoilla 5 ja nyt siinä on Harry asialla edessä. Ja sitten on kova kamppailu tuossa Leinosen ja Lindqvistin välillä. Lindqvist kuitenkin toistaiseksi pitää vielä tuon sijansa. Molemmat on nyt pikkasen jäänyt tuosta Elfistä, eli siinä on nyt ainakin sen verran tilaa Lindqvistin edessä, että Leinonen voisi siihen ampua. Mutta eiköhän Linkkukin kohta ota ton Elfin takaisin kiinni. 8 kierrosta matkaa maaliin. Tuskaisen pitkät 8 kierrosta, jos Linkulta kysytään. Ja siellä Voutilainen tosiaan pommittelee tuolla sijalla 5, niin sekuntia kovempia kierrosaikoja kuin Harrya siellä 4. Elikkä. Ja Voutilaisella on tosiaan uuden renkaat alla, tai uuden mat, koska hän on käynyt varikolla ja asialla. Ei ole, joten uskoisin, että Voutilaisella ei pitäisi olla ihan mahdottomia hankaluuksia ohittaa asialaa tuossa.
Nyt tapahtuu siellä sitten, Leinonen pommittaa Lindqvistin sisälle. Pääseekö tässä kakkosmutkassa ohitse? Kyllä pääsee. Oho, sieltä se tuli sitten se ohitus. Lindqvist oli sen verran jättänyt tilaa. Ja valoja vilkutellaan. Mikko Rissanen päästää nyt sitten nämä kaikki ohitseen vai päästääkö? Kyllä vaarallista on tämä kilpaurheilu näinkin korkealla tasolla kuin trellit.netissä. Otetaan tuosta uusinta ihan vain sen takia, että oli se sen verran näyttävä pommi. Eli siinä Elfin perässä Lindqvist ei odottanut oikeastaan yhtään mitään. Kihoulin tullessa niin Leinosella hirveä Tommi. Pommi sinne sisälle. Tommi Luoma keskeyttää sieltä 11, hän ajaa kaiteeseen siellä radan keskiosassa ja auto rupeaa vikuroimaan ja sitten mies vetää tonne nurmikolle poikittain ja kisa on ohi. Kyllä, aika turhaa mun mielestä Linkku tuossa valoja vilkutteli, että ihan oikeutettu oli niin sanotusti tuo Leinosen pommi. Tietysti vaarallisen näköinen nyt sitten Leinonen näyttäytyy jo aika lähellä tuossa Elfin perässä. Kyllä nyt tosiaan, ja Elfin hän ei ole pakko eikä tarvitse päästää tätä kaksikkoa ohi, että sitäkään on ihan turha protestoida, että miksi et päästänyt vaikka oli nopeampi, koska he ovat kierroksella jääneet. Joo, siellä varmaan jos Linkku saadaan haastatteluun tämän jälkeen, niin mielenkiintoisia kommentteja tulee. Kyllä mä nyt tässä kohtaa jo melkein sanoisin, että Elfin kannattaisi tuossa nyt päästä Leinonen ohi. Sen verran aggressiivinen on hän tuossa perässä. Taas tulee lukkojarruu siinä. Kohtaan sitten se tilanne, että Linkku on tuossa Leinosen perässä. Varmaan nähdään sitten vähintään yhtä komia pommitus kuin äsken. Ja siellä Voutilainen on siellä 5, niin hän on nyt aivan Asialan kontissa kiinni. Että siellä tuleeko siellä jo pientä kontaktiakin tuossa jarrussa tuohon peräpuskuriin. Mies työntää siellä, että menepäs nyt sitä edestä, että minä olen nopeampi. Voutilainen on selvästi jarrutuksessa ja kaarteissa noilla uudemmilla renkailla, niin on tasempi, mutta ei näytä suorilla vaan kulkevan, että siellä todennäköisesti Asialalla on siivet aavistuksen pienemmät, että kulkee suorilla, että Voutilainen ei pääse imusta edes ohitte. Nyt on lähellä. Todella joo, lähellä. Tuohon ei A4-sarkkia mahdu väliin. Näyttää siltä, että Leinonen olisi ehkä pikkasen jättäytynyt tuosta. Aha, siellä tapahtuu jotain. Voutilainen lähtee Asialasta hakemaan ohituspaikkaa ulkokautta. Onnistuukin siinä. Seuraamukka kääntyy vasemmalle, joten Asialalla ei ole etua tässä kohtaa puolellaan. Voutilainen pitää ihan nätisti ton paikkansa. Ihan nätti ohitus. Ihan pikkasen virheen tuossa muuten Asiala itse asiassa teki, joka sitten avasi lopulta ton oven Voutilaiselle. Se oli just tuossa kakkossektorin lopussa. Ja kilpailu on tosiaan jäljellä semmoset 5 kierrosta. Ja taas on sitten Leinonen erittäin lähellä Mikko Elfiä. Ja on. Onko Jonkki nähty koskaan aikaisemmin kisaa, jossa kärkikuskilla on tukala paikat, mutta ei kisassa kakkosena olevan kanssa, vaan kierroksella ohiteltavien kanssa, koska he ovat hänen kontissaan kiinni. Joo, ei näitä kovin montaa ole nähty. Ja nyt sitten kun tullaan tuohon keyholeen kakkosmutkaan, niin mikä on Leinosen ratkaisu? Vähän lähdetään näyttäytyä sinne, mutta kyllä Leinonenkin tietää, että ei tässä nyt kauheasti viittisi valistella kuitenkaan kilpailun kärkimiehen kanssa. Lindqvist ja Leinonen molemmat on kyllä sitten aika kaukana noista omista muista kilpakumppaneista, että kyllä toi Lindqvist ja Leinosen kilpailu tulee tossa olemaan, jos ei mitään yllättävää tapahdu. Joo, kyllä Korhosen Ville tuo takana, niin nyt se lähtee. Monta sekkaa perässä. Kyllä kävi taas Leinonen todella lähellä tota Elfin takarengasta. Nähdäkseni Lindqvist on nyt jäänyt vähän siitä kyydistä. Joo, kyllä Linkku on nyt selvästi vähän tuosta Leinosen kyydistä jäänyt ja veikkaan, että Linkulla johtuu ihan puhtaasti siitä, että ei nyt viitti kauheasti riskerata.
Ja sieltä tosiaan Mikko Rissanen tulee siitä takaa ja hän on kohta sitten Lindqvistin kontissa, eli semmoinen kierroksella ohitettu, vaan kierroksella ohitettu. Joo, Mikko Rissanen on kuitenkin kierroksella ohitetun kierroksella ohitettu siinä takana, että... Kyllä. Mikko Rissanen on kuitenkin 4 kierrosta jo kärjestä jääneenä, joten ei kannattaisi ehkä lähteä tohon nyt sitten lusikkaan Petteri enää työntelemään. Petteri Kantokari on varikolla. Kantokari on nyt vanhana ratakettuna ottanut 2 pysähdyksen taktiikan. Joo, ei Kantokarillakaan ole mitään semmoista nähty, että miksi sinne olisi yhtäkkiä joutunut tulemaan. Se on ihan rutiini juttu hänellä. Ehkä Kantokari laski kato sen, että hän on 2 kierrosta kärjestä jääneenä ja Rissanen on 4 kierrosta, niin hänellä on vara käydä varikolla, koska kisa on pari kierrosta enää jäljellä. Ja sieltä ei Rissanen enää kerkiäkään mennä ohitte, vaikka hän käy vielä varikolla. Kantokari siis käy varikolla vielä kertaalleen. Ja sitten Mikko Rissanen teki sen, mistä äsken puhuttiin, meni Sebastian Lindqvististä ohitse. Ja Lindqvist näyttää kyllä selvästi luovuttaneen nyt tuon taistelun suhteen, että hänellä taitaa olla renkaat aivan loppu jo tässä vaiheessa. Joo, Linkku joutui kuitenkin aika pitkään tuossa Elfin perässä niitä renkaitaan kuluttelemaan. Juu, näyttää niin rauhoittamatta tuo Linkun auto ja hän selvästi himmailee kyllä nyt on. Linkullakin taaksepäin on jo jonkun verran matkaa. Valitettavasti tämä meidän edistyksekäs tulosmonitori ei kerro kuinka paljon, koska sekä Linkku että Ville Korhonen on molemmat kierroksen jääneenä ja siihen se tarkkuus data sitten loppuukin, mutta tuosta, ainakaan ihan tuossa ei lähestyllä ole. Tuosta kun nyt katselen, missä kohtaa tuo Korhosen Ville ajelee tällä hetkellä, niin hän on semmoset, mitä hän tuosta nyt uskaltaisi äkkiseltään valehdella, semmoset 20 sekuntia, 30 sekuntia suunnilleen Linkusta jääneenä. Kyllä. Ja samaten sitten kun Leinonen huomasi, että Linkku on jäänyt kauas taakse, niin hänenkin yritys tuota Elfiä vastaan vähän sitten lopahti siihen, että ihan chillisti vaan vetää siinä perässä. Chillisti näyttäytyy siinä peileissä koko ajan joka kurvissa. Kyllä, mutta selvästi chillin niin kuin vielä muutama kierros aikaisemmin. Mut täytyy nostaa kyllä hattua tuolle Elfille tuossa kärjessä, että miehellä on kyllä aika paljon tavaraa tuolla housuissa, että pystyy siinä pitämään Leinosen takanaan. Ja nyt ei ollut puhe sitä ruskeasta tavarasta. Joo, kyllä se tavara löytyy hänelle tällä kertaa etupuolelta. Ei siinä mitään, Elfi on ajanut kyllä hyvin tämän koko kilpailu, että ainoa oikeastaan niin kuin tahra tuohon maineeseen nyt tulee siitä, että Lehikoisen kilpailu päättyi niinkin nolosti, että kierroksella ohitettavan kanssa kolaroitiin, mutta eipä jos nyt sitten Elfi ajaa koko kilpailun maaliin, niin ei välttämättä olisi Lehikoinen tuohon kerinnyt. Mutta siihen emme koskaan vastaansa saa, ehkä seuraavassa kilpailussa. Mutta olisi ollut kyllä jännä nähdä, minkälaisia kierrosaikoja Lehikoinen olisi luvannut tuon stoppisen jälkeen sitten ajelemaan. Olisi sille podiumpaikoille joka tapauksessa päässyt varmasti näyttäytymään vielä. Nyt on muuten sitten viimeinen kierros nähdäkseni menossa Mikko Elfillä. Ihan tähän loppuun ei nyt saatu mitään kovin jännittäviä taistelukamppailuita sitten enää esittäväksi, mutta ei se mitään. Kohta sieltä Mikko Elfi ajaa viimeiset mutkat lävitse ja sitten hänet kirjataan tämän kilpailun voittajaksi. Siinä viimeisen kerran vielä tullaan pääsuoralle maalinan ylitse, vähän siellä tervehditään parikkoväkeä ja näin on sitten kilpailu ohitse Mikko Elfin osalta. Mikko Elfi voittaa tämän kilpailun. Onnea hänelle, Joni Ahvenainen siellä jonkun matkaa perässä vielä joutuu köröttelemään, että saatun kakkospaikan itselleen kuitattua, mutta ehdottomasti kyllä Ahvenaisillekin hatun nosto. Vielä on tämä mutka ja vielä tuo vasuri, sitten tullaan Ahvenaisinkin puolesta kilpailu maaliin asti. Sitten sieltä tulee maalin löytsi myös Korhosen Ville, etupautta Hannu. Korhonen siis oli jo tietysti tuolla paljon kauempana kuin mitä Hannu, mutta
Hänenkin kilpailunsa on ohitse samoin Hannun. Ja nyt tosiaan tässä kuki ei, anteeksi, joo. Joo, ei mitään, siellä pyöritään. Mä ajattelin, että siellä jotkut vielä kämmäilee vikalla kiekalla, mutta olikin ei. Paraati ajelua. Varikkopukeja. Niin, niin tosiaan tässä vaiheessa nyt sitten kohta, kun ruvetaan julkistaan lopputilanteita, niin luetellaan nämä keskeyttäneet tästä ensin. Eli keskeyttäneen listahan on hävyttömän pitkä, ja se menee näin. Eli Tommi Luoma, Kai Nurmi, Jarno Lehikoinen, Janne Oksanen, Rauno Kokko, Timo Harju, Arttu Ahtiainen, Teemu Toikka, Timo Pohjois-Aho, Teemu Tihekkari, Antti Kuusimäki ja Air Force Blue. Kyllä. Luetellaan nyt sitten lopputuloksetkin tässä, kun kerran vauhtiin päästiin, ja todetaan saman tien sen verran, että tämän kilpailun 13 kuljettajaa ajoi maaliin, heille kaikille tulee pisteitä. Sieltä 14, 15, 16 eivät tietääkseni pisteitä saa, vaikka pistejärjestelmä on sen mukainen, että 16 aina pisteitä saisi. Mutta ei se mitään, eli samalla kauden pistetilanne on seuraava. Ykkösenä Mikko Elf, toisena Joni Ahvenainen, kolmantena Hannu Etupaltta, neljäntenä Aleksi Voutilainen, viides Harry Asiala, kuudes Jesper Räisänen, seitsemäntenä Sami Angle, kahdeksantena Niko Leinonen, ja hän oli siis ensimmäinen, joka on kierroksella jääneenä. Sitten Sebastian Lindqvist, Ville Korhonen, Matti Kuusela ovat myöskin yhden kierroksen jääneenä, kaksi kierrosta kärjestä perässä maaliin ajoi Petteri Kantokari, ja neljä kierrosta kärjestä perässä Mikko Rissanen. Siinä siis kilpailun lopputulokset ja samalla myöskin pistetilanne tämän kauden niin sanotusti ensimmäisen kilpailun jälkeen. Ja tosiaan tallipisteitä nyt ei ehditä varmaan tähän hätään tässä äkkiseltään laskeen, eli ne sitten kerrotaan varmaan seuraavan kisan alussa niille, ketkä eivät tuolla trellet.netin foorumilla vieraille niitä vakoilemassa, taikka tuolla meidän tulospalvelussa osoitteessa trellet.net. Otetaan tuosta pidemmittä puhetta porukkaa haastatteluun. Otetaanko vaikka ensimmäiseksi Ville Korhonen. Onko Ville kuulolla? Onhan minä. No niin, kierrosaika aika-ajossa oli 1.27.20. Oliko se hyvä vai huono? Huono, mutta ei sillä mitään väliä, kun lähdin varikolta. Okei, ajoit kuitenkin kilpailun maaliin asti niinkin korkealla siellä kuin 10 yhden kierroksen kärjestä jääneenä. Menikö tämä niin kuin ennakkoasetelmiin nähden hyvin vai huonosti? Happy or disappointed. No sanotaan näin, että yllättävän hyvin meni, että mä lähdin sieltä varikolta ihan sen takia, kun mulla on tuosta Midohion T1 vähän huonoja kokemuksia, se tuppaa olemaan ahastumisella parilla kymmenellä autolla, niin lähdin sitten sinne letkan perään, ja kyllähän se ihan hyvältä idealta vaikuttikin, mutta sitten siinä oli vaan ongelmana se, että ohi ei oikein meinannut porokasta päästä, ja renkaatkin rupesi loppumaan, vaikka alun perin suunnitelma oli ollut ajaa ilman stoppia, mutta renkaanvaihto kannatti ja se napsahti just oikeaan väliin ja pääsin varikolla vielä Kuuselasta ohikin. Joo, me nähtiin kilpailun alussa semmoinen jännittävä tilanne, että kaikki toi kumi lähti pois. Aiheuttiko se sulle paljon ylimääräisiä harmaita hiuksia? Kyllä aiheutti erittäin paljonkin, kun en ollut kertaakaan ajanut tuota Midohioa tuolla korvetella täysin neitseellisellä radalla. Että ei ollut mitään kärveä siitä, että missä vaiheessa pitäisi jarruttaa, ja siinä tulikin vähän sitten. Ei siinä alussa saanut minkäänlaisia järkeviä kierrosaikoja ajettua sen takia, kun ei ollut mitään tatsia rataa. Aivan. No, ei siinä mitään. Onnittelut tuosta pistesijasta kuitenkin, ja sitten vapaan sanan osion jälkeen mennään eteenpäin. Kiitos ja anteeksi. No niin, sitten siellä on Hannu Etupalta, eli Etupalta Hannu näköjään saapunut tänne studioon. Tosiaan onnittelut Hannu tänään. Olit podiumilla kolmas kilpailussa, niin mitäs toi kisa meni sun silmi? No alussa säästelin vähän rengasta, ajoin siinä itselleni vähän yllätystä paremman aikaa ajoin. Ja sitten tuli toi kisan startti, niin huomasin, että mitä hemmettiä, joku on käynyt pesemässä kumit pois radalta, ja siinä sitten jo vähän empisin, kun en ole koskaan ajanut tuolla niin kuin ilman kumia tuolla autolla, ja oli tarkoituksena ajaa niin kuin ilman pysähdyksiä. Niin ei ollut mitään kärryä, että miten ne renkaat tulee kulumaan. Ja pelkäsin siinä jo, että pakko varmaan käydä varikolla, kun jos ne kuluu enemmän siinä kumittomalla radalla. Mutta sain siinä sitten säästettyä niin paljon rengasta, että
puolessa välissä ruveta vähän jo painamaankin, mutta Kattis oli siinä vaiheessa jo mennyt ohi ja sitten siitä omasta hyökkäyksestä tuli vähän virheitä, niin menetin noin 8 sekkaa niissä 2 ulosajossa, niin käytännössä maksimisuoritus, mihin tänään voi päästä. Niin tosiaan Ahvenaisen Jonihan siinä haastoi sua siinä yhdessä vaiheessa itse asiassa, oliko siinä joku muukin sun perässä siinä alussa, en nyt muista ihan suorilta. Voutilainen oli tosiaan, ja Voutilainen tuli ongelmia, hän siitä sitten putosi tuonne taaemmas, ja sen jälkeen Ahvenainen kävi oli siinä. Varikolla. Joo, ja sitten Ahvenainen tosiaan oli siinä sun perässä ja karkas omia menojaan, niin haittaisiko sua sitten se, että sä joudut ajeleen aika pitkiä aikoja yksin siinä, että käytännössä sullahan ei ollut taistelupareja siinä sitten kisassa? No, tuommoiselle renkaansäästelytaktiikallehan se on aina hyvästä, että pystyisi ajamaan vähän niin kuin rauhassa, että ei ole kukaan puskemassa takaa päälle tai edessä keikkumassa, niin sai hyvin säästettyä siinä sitten. Kyllä, kyllä. Mitäs tämä mid-ohion rata niin sulle sopii? Onko tämä sulle ollut kuinka tuttu aikaisemmilta kausilta? Onhan tätä tullut ajettua. Paras rata. Niin, paljon nopeita kurveja ja ei ole semmoisia niin sanotusti yllättäviä paikkoja, ettei ole kauhean jyrkkiä mutkia tässä montaakaan. Että ajettavia mutkia jo koko rata täynnä. Kyllä, kyllä. No mitäs sitten 2 viikon päästä tosiaan ollaan Sebringissä, niin mitäs sitten, onko siellä uusia kujeita tai ajetaanko sielläkin säästöliekillä vai joko sitten puseretaan ihan tosissaan? Tämä kyllä näyttää tämä säästelytaktiikka toimivan aika hyvin sulle. No se on nyt 2 kisassa käytännössä tuonut hyvän tuloksen, niin katsotaan josko sinnekin lähtisi sitten samalla systeemillä. Joo, no nyt sitten ei muuta kuin vapaan sanan osio, että jos on jotain sydämelläni. Kattis rules, ok. No niin, siinä meni terveiset ladakuskille. Kiitos Hannu sulle ja sitten Jonkki, jatketaanko tästä eteenpäin? Jatketaan tästä. Mä otan oikeudekseni haistatella Sebastian Lindqvistin. Onko Linkku siellä kuulolla? Olehan mie. Hyvää iltapäivää. Surmanajolle ja sulle itsellesi aika onnistunut aikaa jo. Minkälaiset asetelmat se tarjosi kilpailuun? No ottaen huomioon sen, että ei valmistautunut yhtään, että ajoin aika kerran tuossa treenisessiossa, niin siihen nähden ihan hyvä, mutta kun mulla oli siinä vielä kierroksia jäljellä sen jälkeen, kun tuli se lopullinen aika, niin sektoriajat olisi luvannut vielä pari kyppää parempaa, mutta mä mokasin sitten sen vikasektorin, niin ei tullut parempaa tällä kertaa. Startti oli tosi ahdas, mä lähdin hyvin liikkeelle, mutta oliko toi Kattis just siinä mun edellä, se ei lähtenyt ihan niin hyvin ja se oli niin ahdas gridi, että mä koitin tukea rinnalle, mutta sieltä tuli heti pusuu kylkeen ja sitten tuli T1 vielä vähän pusuu, irtos perä siinä, mutta sain pidettyä ja sitten ei ollut tosiaan kumejakaan, niin oli helkkarin liukasta alussa, että mun lipesi siellä vielä yhden kerran senkin jälkeen, mutta sellaista. Kyllä vaan, sitten tuossa kilpailun loppuvaiheella nähtiin aika mielenkiintoinen tilanne sinun Mikko Elfin ja tuon Leinosen kanssa. Minkälainen fiilis sulla oli siinä Leinosen perässä, anteeksi, Mikko Elfin perässä ajella, kun Leinonen ajaa takaa kovaa? No mä tajusin siinä kohtaa, että Elfi taitaa vetää ilman stoppia, kun se oli niin törkeen hidas. Ja mä en tiennyt edes, mitä säännöt sanoo siinä kohtaa, että en sit viittinyt kuitenkaan lähteä pommittaa ohitte. Mutta kyllähän se ärsytti. Aivan, joo, jatka vaan. Niin ja sitten se Leinonenkin tuli siihen perään kiinni ja kehtasi pommittaa siihen väliin, että jäähän se vähän sylettää, mutta toisaalta ihan oma mukaan, että mä jouduin siihen väliin, kun mä pitillä vedin ohi tuosta omasta pilttuusta ja jouduin vähän peruttelemaan. No jotenkin tässä parissa uudessa pätsissä vissiin muuttanut sitä nuolta silleen, että mä en meinaa ikinä nähdä sitä. Mä yritin olla niin tarkkana, että varmasti osun siihen, mutta meni silti ohi. Ja sitten mä tankkasinkin vielä liikaa. Et kyllä se oli periaatteessa ihan oma moka, kun mä sähläsin siellä varikolle, että mä jouduin niin hankalaan väliin, mutta se silti jäi sylettää. Niin, että mahdollisuus parempaan olisi joka tapauksessa ollut. Mites toi tiimin 3. ja hetkinen 10. sija sitten? 9. Niin, 10. ja 9. sija, niin mites se nyt sitten? 3. ja 9. Niin. Kello on paljon, anna anteeksi. Juu. 3. ja 9. sija surmanajolla. Mites tonne Sebringiin sitten lähdetään tätä parantamaan? No jos vaikka molemmat parantaa parilla sijoituksella, niin sitten se kuulostaa jo aika hyvältä. Näin se menee. Vapaan sanan osion kautta sitten eteenpäin. No, jatkobileistä voitte lukea sitten seuraavasta alipista, että sponsorille terveisiä. Näin. Ottaako Siermo sitten vaikka
Räisäsen sieltä. Joo, otetaan tuosta jonotusvuorosta seuraava, eli Jesper Räisänen tosiaan tänään olit aikaa, joissa 14 ja kilpailussa 6. huutelit tuolla aika joihin jälkeen, että sä mokasit viimeisellä sektorilla, sulla oli menossa ilmeisen kova aika siellä, mutta mites, oliko tyytyväinen tuohon aikajosuoritukseen kautta sitten kilpailussa, kun olit 6? No, Jesperi ei nyt puhu eikä pukahda mitään, niin otetaan sitten sieltä sitten Jarno Lehikoinen linjoille. Eli Jarno oli tänään aika, jossa hienosti toinen ja sitten kilpailussa johdit kisaa pitkän aikaa, kunnes sitten tuli tuo ikävä tapaturma Rauno Kokon kanssa. Rauno oli tosiaan vetänyt yllättävästi autonsa poikittain sinne keskelle rataa ja siinä tuli sitten kilkki ja sinun kisa päättyi siihen. Mitä toi kisa meni sun silmissä nyt tuohon kolariin asti? Joo, no ihan ok. Yksi toppi oli varmasti mun mielestä nopeampi kuin puhtalla radalla pääsi ajamaan, että ajattelin, että olin varmaan kaksi sekuntia nopeampi siinä vaiheessa, kun tulin varikolta kuin Elf. Ja lopussa ehkä vielä enemmän, niin olisi saattanut olla mahdollisuudet, mutta ei tiedä. Niin tuossa kisa alussa tosiaan, niin pääsit siinä Elfiltä karkuun. Oliko sulla oli ilmeisen hyvät säädöt ja hyvä tatsi siihen autoon, että sä pystyt siinä jätättämään Elfin semmoisen, se oli semmoisen 3 sekuntia suunnilleen, mitä Elfi oli siinä sun perässä, niin pystytkö sä ihan kontrolloimaan sitä tilannetta vai oliko sulla semmoinen täys pusku päällä siinä kilpailussa? No, kyllä mä vähän arvelin, että Elf vetää ilman stoppia, että pitikin vähän puristaa, että kyllä se oli ihan tarkoituksella ajoin sen, minkä pääsin. Että kyllä, ja sitten tosiaan kilpailu päättyi tuohon kolariin Kokon kanssa. No mites sitten 2 viikon päästä on tuo Sebringi, niin onko se tuttu rata sulle entuudestaan? Onkaan kerran ajanut Meganella sen läpi, että ei kovinkaan tuttu, mutta korkeat kanttarit niin kuin täälläkin, niin ehkä se menee vanhalla muistilla. Kyllä, ja tässähän on 2 viikkoa aikaa, niin siihen kilpailuun, niin siinä ehtii tulla rata tutuksi. No, nyt sitten on vielä vapaan sanan osio, eli voit jättää vaikka sponsoreille terveisiä. Sponsoreille, niitä kun vielä saisi. No niin, eli nyt on, täällä on yksi nopea kuski ja talli sponsoreita vailla, eli jos sponsoreita on kuulolla, niin mainospaikkoja myydään autossa. Kiitos Jarno Lehikoinen ja sitten muuta kuin paremmalla onnella 2 viikon päästä. Onko meillä nyt Jesper siellä äänessä pikkuhiljaa? Joo. Okei. Aikaa jossa 13 ja kilpailussa 7. Eikä tähän nyt ihan pettinytkään voi olla. Mä olin kyllä kuolissa, kyllä 14 ja kisas 6. Niin, aivan. No niin, mulla nyt numerot hyppii silmille aivan liikaa, mutta kerro joka tapauksessa. Joo, se aika jo meni kyllä vähän poskelleen. Siinähän oli kyllä aika pienet erot oli kyllä, että jos olisi saanut vähän paremman ton kierroksen putkeen, niin olisi oltu ruudussa 5-6, mutta sitä ei sitten koskaan tapahtunut. Lähtö oli kyllä oli sitten vähän mielenkiintoinen, kun ei ollut pitoa eikä mitään, mutta lähdin sitä vaan sitä niin sanotusti varovasti liikkeellä ja ekan tokamutkan jälkeen olikin jotenkin 7, että siinä sitten oltiin muiden perässä ja säästeltiin renkaita ja kun ei pysähdytty kertaakaan varikolla, niin siinähän sitten oltikin hienosti siellä 6. All right. Jännittävä kilpailu nähtiin kaiken kaikkiaan. Heitetään nyt sitten se loppuun vapaan sanan osio ja siirrytään eteenpäin. Ei tässä mitään, että olihan kiva pisteet. En kyllä muista, että koska viimeksi on maaliin pääsykkä, että näillä mennään ja sitten tuolla Sebringissä sitten ollaan vähintään siellä 3. Se on hyvä tavoite. Mites sitten, otetaanko vielä Voutilainen ja lähdetään kotiin? Tämä oli Jermo sulle vinkkinä. Kyllä. Onko Aleksi kuulolla? Kyllä on. Niin, Aleksi Voutilainen tosiaan tänään aika, jossa 7. ja sitten itse kilpailussa olit
hienosti neljäs tänään. Mitäs toi aika jo, tuliko odotettu tulos? No tuommoisen vähäisen testimäärän nähden ihan suht hyvä kierros. Jos siinä jopa kolmosia ollut mahiksi, jos ihan nappi olisi osunut, mutta tuohonkin olin tyytyväinen. Se oli siinä kisan alussa oli tuo etupaltan kanssa, muistaakseni, kovaa kilpailua siinä. Ja sitten sulla tapahtui siinä pieni häsmäkkä ja putosit siinä vähän kauemmas, mutta pystyit sieltä kipuamaan pikkuhiljaa kisassa ylöspäin. Niin miten toi kisa meni sun silmin? Joo, siinä alussa tosiaan tuli semmoisessa letkassa ajeltua etupalta perässä sitten oikeastaan stopille asti. Sitten siellä, kun sain renkat vaihtoja, pääsin melkein puhtalla radalla ajamaan loppukisan, niin sitten oli ihan mukavaa menoa oikeastaan. No mitäs sulla, sä kävit tuossa varikolla tosiaan, kun tuo muu kärkiporukka ei käynyt. Sä sait tuossa lopussa tuon Asialan Harryn aika nopeastikin kiinni siinä, että ilmeisesti sulla oli renkaat niin hyvässä kunnossa, että Harry ei oikein pystynyt vastaan siihen sun vauhtiin siinä kohtaa. Joo, kyllä siinä huomasi se ero, mutta Harrulle kurki kuitenkin auto suorilla se verran hyvin, että piti odottaa, että se, hän tekee virheen ja sitten onneksi lopulta se vire tuli ja pääsi ohi. Kyllä, kyllä. No sitten kahden viikon päästä tosiaan ollaan Sebringissä, niin mitäs, onko rata tuttu entuudesta? Masters-kautta taisi olla siellä kisa, että sen ajoin silloin. Kyllä se suht juttu rata on. No niin, sitten ei muuta kuin nyt voit jättää terveisiä sponsoreille vaikka. Eiköhän siirrytä katsomaan potkupalloa. No niin, siirrymme katsomaan potkupalloa. Kiitos Aleksi Voutilainen. Sitten onko meillä vielä johtaja Joni Hakkarainen paikalla vai menikö Jonkki katsomaan jo potkupalloa? Ei, kyllä mä täällä edelleen oon. Se oli semmoinen kauden avaus, uusi kauden avaus. Minkälainen fiilis meidän selostaja asiantuntijakommentaattorillemme jäi? Mulla jäi ihan hyvä fiilis. Vähän jäi harmittaan ton Lehikoisen Jarnon puolesta kyllä se kilkki, että kun Jarno johti kisaa, niin selvästi siinä vaiheessa, että vähän semmoinen ikävä maku jäi siitä. Ja sitten tosiaan toi, että kun keskeyttäneitä oli se 3 vai 14, eli käytännössä, no joo, oli puolet kilpailun kuljettajista keskeytti, että toivottavasti sitten seuraavassa kisassa nähtäisiin vähän enemmän maaliajavia kuljettajia. Joo, kyllä itselläkin päällimmäisenä jäi mieleen just toi, että harmittavan paljon noita keskeytyksiä täällä R-faktorin puolella nähdään, että kuitenkin iRacingissa porukka vetää nätisti lähdöstä maaliin ja täällä sitten kolistellaan, minkä keretään, mutta menee nyt sitten vähän ton kumiongelmankin piikkiin. Mun puolesta varmaan oliko tässä kaikki, vedetäänkö loppuhypinnät ja näin. Niin, tosiaan kahden viikon päästä ollaan sitten Sebringissä, että siellä toivottavasti ei kolistella näin paljon. Joo, ja jos haluatte seuraavan striimin tiedon, niin ihan kahta viikkoa ei tarvitse odottaa, nimittäin viikon päästä iRacing-striimi 12.3. Siellä ajetaan McLarenilla Japanin Motegia ympäri niin kovaa kuin päästään. Siellä selostajina ovat Hannu Etupaltta ja tuo Aleksi Elomaa. Seuraava korvettikisa siis tosiaan kahden viikon päästä Sebringissä. Jos nyt jollekin katsojalle jäi semmoinen fiilis, että mikäs tämä Trelleton voisi tulla vaikka ajelemaan, niin menkää vaan osoitteeseen www.trellet.net. Sieltä löytyy paljon hyödyllistä tietoa kaikista näistä toiminnoista, mitä me harrastetaan. Pidemmittä puhetta muun puolesta oikein hyvää yötä. Joo, tosiaan kiitos Jonkki ja kiitos Mikkosen Jaakko, kuka tätä meidän tekniikkarulettia pyörittää tuossa taustalla. Ja nähdään sitten kahden viikon päästä Sebringissä, että oikein hyvää yötä munkin puolesta.